NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu EESillä 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Kato, tonne no. Pidäs. Onpa vaikeet. Tuoja, tuohoja. Kiskis. Nais ollut ihan nättiä niinku oikeesti pelattu. Mitä parhainta torstai-iltaan, rakkaat ystävät, ja tervetuloa jälleen kerran seuraamaan E-Hockey SM 2024 koitosta. Ja niin vain, tämä kevät on edennyt siihen pisteeseen, että ainoastaan 4 joukkuetta on jäljellä, 4 parasta on selvillä. Ja tänään aloitetaan selvittämään, että kuka on se ensimmäinen finaalijoukkue. Huomenna saadaan sitten selville, että kuka on se toinen finaalijoukkue, mutta se on vasta huomenna, kuten Anna Abreu ja JVG aikanaan sen totesi laulussaan. Huominen on vasta huomenna, mutta tänään kommentaattorina ei ole kuka tahansa, vaan itse Iiro Kalli. Iiro, tervetuloa jälleen kerran lähetykseen. Kiitos, Julius. Mukava olla mukana. Ja tänään nähdään taas aika jännää jääkiekkoa, että huippujengit kohtaa ja huomenna saadaan vielä lisää herkkua, että eiköhän me tästä aika mukavat 2 päivää saada aikaiseksi ja siihen vielä mahtavat finaalit päälle ja saadaan SM-mestari sitten ratkottua. Ennen kuin hypätään bräketteihin ja katsotaan, että miten tähän ollaan ylipäätänsä päädytty, niin otetaan nyt pieni ensipuraisu, Iiro, tähän meidän tämänpäiväiseen välierä-sarjaan, nimittäin Tunnel Vision vastaan Parasite, eli edeltävä Horets. Ja nyt jos mietitään, puhutaan Tunnel Visionin ja Horetsin välisestä valtataistelusta, jos tällaista terminologiaa sallit käyttää, niin aika paljon ollaan näiden joukkueiden välillä nähty taistelua, varsinkin ECL:n puolella. Ja nyt jos mietitään, niin täytyy mennä aika kauas, nimittäin tuonne 4 vuoden päähän, ennen kuin löytää, että jompikumpi kuin näistä joukkueista, tai joku muu kuin jompikumpi näistä joukkueista on voittanut ECL, niin aika herkullinen asetelma ja historia näiden joukkueiden väliltä toden totta löytyy. On joo, että on paljon pelanneet vastakkain, ja yleensä siinä kohtaa, kun pudotuspelejä on pelannut, niin silloin on mestaruuksia ratkettu, ja Horets on ollut aika hyvässä iskussa, mutta ei nyt voi sanoa, että Tunnel Visionkään sen huonommassa iskussa olisi, että kuitenkin aika vuorovedoin on menty, että kumpi ne mestaruudet on voittanut, mutta saas nähdä, mikä on tämä sarjan tarina. Niin, mielenkiintoinen kuriositeetti ehkä Parasitein osalta on se, että silloin kun joukkue vielä toimi Horets-nimen alla, niin ECL:ssä mestaruuksia ja menestystä on tullut, mutta FCL:n puolella jostain syystä hyvistäkin ja voidaan sanoa, että välillä jopa ylivoimaisen tuntuvista vuosista huolimatta, niin se mestaruuspokaali, se on kiertänyt ja kaartanut, mutta se ei ole sinne keskisektoriin tämän joukkueen osalta vielä löytänyt. Ja se, että onko tämä vihdoin viimeinen se vuosi, onko 2024 se vuosi. Voi olla, että jos on, niin sen jälkeen nämä pojat voi sanoa, että nimi oli taakka ja uuden nimen alla sitten kaikki on parempaa. Ken tietää. Käydään vähän katsomassa, että miten tähän tilanteeseen ollaan lopulta tämän kauden osalta tultu. 2024 FCL:n kausi, ja tässä näkyy ensimmäinen kierros, ja sieltä totta kai enemmänkin näitä heikomman siidinä joukkueita vastakkain. Ja kun mentiin toiselle kierrokselle, niin myöskin nämä kovia joukkueita alkoi löytyä, ja sieltä totta kai Strikers ja Parasite ykkösen ja kakkosiidillä menivät molemmat luonnollisesti suoraan 3-0 voitoon jatkoon, ja Tunnel Vision sitten kolmossiidillä niin ikään 3-0 voitoon jatkoon seuraava kierrossa. Jälleen kerran oltiin eroteltu jyvät akanoista, enää 16 joukkoa, jotka oli tässä vaiheessa mukana. Eli voidaan sanoa, että toisin sanoen neljännes välierätä suomen kielellä ilmaistuna. Tunnel Visionilla tiukka taistelu Blacklistia vastaan, Parasite jatkoi omaa lentoaan sen gameia vastaan, voittaen sen loppujen lopuksi 3-0. 8 parhaan joukkoon, kun päästiin, niin lopulta tilanne oli tämä. Ja kun katsotaan niitä puolivälierä-kamppailuita, niin Tunnel Vision Suvella All-Stars, joka oli kyllä hyvä vastustaja, mutta ei pystynyt sitten Tunnel Visionille pistämään kampoihin 3-0. Ja samalla tavalla Parasite 3-0 pyyhki heimona, joten
Siellä Parasite on painanut tähän mennessä täysinä puhtaalla pelillä. Toki se ei välttämättä ole hyvä asia, jos historiaa katsotaan. Nimittäin tässä on nähty vuosien saatossa useamman kerran se, että Parasite eli entinen Hornets on painanut finaaleihin asti sillä rekordilla 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, ja sitten kun ollaan päästy finaalivaiheeseen, niin kiitos ja näkemiin. Mutta tänään kuitenkin vielä ei olla finaalissa, vaan olla välierissä. Mikä tämä ensimmäinen ajatus on top nelosesta, Strikers, Polski pois, Parasite ja Tunnel Vision? No kyllä se on aika tuommoinen odotettu nelikko kuitenkin. Tietysti Polski pois sen menestys on ehkä pianoinen yllätys, mutta kuitenkin he siinä top 8 joukkueena on ollut mukana, että ei se sinänsä sitten kuitenkaan, että nelos ja kutos siinä, kun tuolla kohtas puolivälierissä ja Jyppi sitten lopulta kaatui 3-1, niin ei se nyt ihan maata mullista vaan, mutta on se toki, niin se nyt pienoinen yllätys aina on, että Jypinkin tuosta onnistuu 3-1 kaatamaan. Kyllä, mutta kuten tässä on vuosien saatossa todistettu, niin Jypillä on keväisin tai pudotuspeleissä ollut omia haasteita siitäkin huolimatta, että runkosarjassa ajoittain tuntuu, että aika ylikylänä meininkiä Jypin kylässä on. Mutta siinä pudotuspelipuuta ja tämän otteluparin tiimellykseen ja otetaan joukkueen vertailu Tunnel Visiona vastaan Parasite. Ja tietysti kuten tässä nyt monta kertaa on todettu, niin Parasite on siis edeltävä Hornets ja samalla nipulla mennään edelleen ja Tunnel Visiona sitten puolestaan myöskin tutulla nipulla, mutta jos katsoo näiden joukkueiden välistä rekordia, niin kyllähän kaksi asiaa nousee todella isosti esille näiden joukkueiden vertailussa. Tehdyt maalit ensinnäkin, Hornets edeltävä, eli Parasite nykyään on painanut hirvittävän määrän maaleja, ja sitten puolestaan tuo ylivoimaprosentti, se on ihan kaamea, kun miettii, että 40% lähestulkoon puolet ylivoimista päättyy maaliin, ja Tunnel Visionilla taas sen osalta ollut vähän enemmän haasteita, niin miten näet, onko tuo erikoistilanteet ja ennen kaikkea maalin teko nyt se kaikista tärkein osa-alue, mitä tänään seurataan, nimenomaan maalin teossa puhun siitä, että totta kai maalit ratkaisee, mutta että jos lähdetään aina maalin tekokilpailuun, niin silloin Parasite on vahvemmilla. Niin se näiden tilastojen valossa kyllä niin kuin vaikuttaa pitkälti siltä, mutta kyllä mä uskon, että me puhutaan kuitenkin tällä hetkellä niin kovan tason joukkueesta, että tämä on enemmänkin semmoinen henkinen kamppailu ja yritetään ottaa siitä toisesta joukkueesta niskalenkki. Tällä hetkellä niin se ensimmäinen matsi tulee todennäköisesti viitottamaan aika paljon, että kumpi se yliotteen saa, että en kuitenkaan usko, että tästä tänään nähdään mitään reverse sweepejä, että kyllä se tulee niin kuin olemaan tiukka sarja ja varmaan niin kuin saatetaan mennä niin kuin tasaisissa merkeissä aina sinne viidenteen matsiin saakka. Niin, ihan mielenkiintoinen huomio, jos mietitään näiden joukkueiden välistä historiaa, ja nyt puhutaan nimenomaan silloin, kun Parasite oli vielä Hornetsin nimen alla, niin FCL:n puolella, eli EHOKI SM:ssä, niin on mennyt aika erikoisesti, koska 2022 välierissä Hornets voitti silloin suoraan otteluvoittoina 3-0 ja sitten taas vuotta myöhemmin, vuosi sitten puolivälierissä tunneli kairasi Hornetsin pois altaana otteluvoittoon 3-0, mutta sitten taas nuo edeltävät kohtaamiset nimenomaan ECL:n puolella, niin ne on ollut välierissä ja finaaleissa ja molemmat sarjat on mennyt 4-3, se 2024 Winter-sarjahan meni, kuten tiedetään, Hornetsille, mutta 2023 Spring tunneli voitti silloin välierätä 4-3, eli jos katsotaan ihan puhtaasti tilastoja, niin ECL:n puolella on ollut tiukempia sarjoja kuin FCL:n puolella. Onko sulle tähän joku logiikka tai selitys? Niin, en osaa kyllä sanoa. Tietysti oikeastaan ainoa, mikä ero on, että turnaukset pelataan eri aikaa vuodesta ja se, että toisessa on best of 7 ja toisessa on best of 5. Että tietysti siinä kohtaa, kun best of femmassa joutuu vähän selkäseinään vasten, niin siinä voi se henkinen selkärankakin nopeammin napsahtaa. Että en nyt niin kuin mitään muuta kovin suurta eroa näiden turnausten välillä kuitenkaan näe. Ja kyllä tuollakin on 3-1 tilanteita ja muita ollut, joten sinällään näiden joukkueiden kannalta tämä best of 5 on huomattavasti raadollisempi.
Katsotaan kokoonpanot, niissä nyt ei tietysti skenejä seuraaville mitään. Voidaan sanoa, että maata järisyttävää. Ole Laitinen ja Pikkari Vattu, Tompo, Wengeri ja Benuha ja puolestaan oikealla puolella. Horretsin paida päällä. Totta kai Benito, Nike Danglisä, Vilupoika, Ex-Domi, Teemu ja Finne Sere. Todella tasainen kuusikko molemmilla puolilla vastakkain ja sitten otetaan pelipaikoittain ja vertailua. Ja keskushyökkäät Laitinen vastaan Benito. Benito tuttuun tyylyinsä painaa pisteitä kovalla tahdilla. Aloitusprosentit on molemmilla todella kovat. Benitolla melkein lähentelee jopa 60%. Tietysti kun puhutaan ehkä 4-5 vuoden aikajänteestä, niin kyllähän nämä Benito on ollut luontaisesti yksi niitä skenenä parhaimpia senttereitä, mutta kyllä Laitinen on osoittanut myöskin omana kyvykkyytensä tuossa keskikaistalla. Ehdottomasti se, ja tämä on kyllä aika mielenkiintoinen kaksinkamppailu kyllä tässä hommassa, että molemmat on kuitenkin omaa joukkuettaan pystynyt tuolla aloitusympärössä yli 50% todennäköisyydellä auttamaan, niin se, että tässä nyt nähdään, että mihin se vaakakuppi lähtee sitten niissä tilanteissa kääntymään. Laitureiden osalta tietysti taitoa löytyy molemmilta joukkueilta yltäkylläisesti. Vattu Pikkari vastaan nämä Vilupoika ja Nicke Dangles. Ja tietysti tässä, kun mennään historiaa taaksepäin, niin Nickehän tietysti tunnetaan äärimmäisenä pehmeistä ja taitavista käsistään. Ja Vilupoika on ajoittain ollut niin sanotusti kytkinhetkienä maalitekijä. Vattu tuntuu, että varsinkin nämä tänä keväänä, niin on ollut kyllä mies paikallaan ja tietysti tässä vuosien saatossa todistanut omana arvoonsa. Onko jompikumpi kaksikko sellainen, johon Iiro enemmän kallistuu, vai meneekö tämäkin 50-50? Niin, kyllä tässä nyt niin kuin tämän turnauksen stattien perusteella, niin kuitenkin Horets on ollut se joukkue, joka on onnistunut tekemään enemmän maaleja ja pisteitä kyllä kuitenkin. Ja niin se sama niin kuin trendi on jatkunut näissä pudotuspeleissäkin, niin kyllä se nyt ehkä kuitenkin sitten tässä kohtaa niin vähän Horetsille menee, että on pystynyt pitämään sen tahdin yllä. Hauska, kun sanoit ihan luontaisesti Horetsa, mutta ehkä pojat ei siitä suutu, jos se pari kertaa tämänkin lähetyksen aikana lipsahtaa vaikka paransa, että nimen alla mennään. Puolustajaparita, Tompo ja Wengeri vastaan nämä Teemu Y ja X-Domi, ja sielläkin voidaan sanoa, että huomattavasti enemmän, puolet enemmän on painanut oikealla puolella oleva kaksikko pinnoja, ja tietysti se näkyy noissa parasaitin maalimäärissäkin, ja tietysti se, että molemmat ovat aika tasatahtia pisteitä nakelleet, tämä 23 pinnaa molemmilla kasassa ennen tätä välierä-sarjaa, joten kyllä näidenkin perusteella pystyy aika hyvin kuitenkin mutkia vetämään sen verran Iiro suoraksi, että jos tässä lähdetään oikeasti maalintekokilpailuun, niin todennäköisesti Horets on vahvemmilla, mutta sitten jos mennään ja hinkataan vähän tiukempaa matsia, niin silloin tietysti tällä joukkueella, joka ei välttämättä niin paljon niitä maaleja ole mättänyt, niin itseluottamustaso todennäköisesti säilyy korkeampana. Joo. Se on kyllä niin kuin yksi pointti tässä niin kuin ottelusarjassa, ja se sama niin kuin trendi on näiden puolustajienkin kohdalla kuitenkin, että selkeästi on niin kuin päässyt pelaamaan vähän vapautuneempaa ja avoimempaa peliä, kun taas sitten ehkä Tannelvi sanoi sitä omaa pelistrategiaa aika niin kuin orjallisesti kuitenkin pelannut tuossa niin kuin kaikkien sarjojen aikana, ja sitä kautta se pistemääräkin ehkä on jäänyt vähän pienemmäksi, niin siinä voi myöskin olla semmoinen asia, että Tannelvi on vaan pelannut sitä playoff-lätkää alustähtiä. Kyllä. Ja maalivahti osastossa Finsere vastaan ja Benu. Ja Benu oli puolivälierä sarjassa kyllä äärimmäisen kova, kuten sen myöskin nuo tilastot näyttää, mutta ei se Finserekään heikosti ole pelannut mitään 9 otteluun. Päästettyjen maalien keskiarvo 1,44. Se, mikä on tietysti huomionarvoista, niin siitäkin huolimatta, että rekordilla 9-0 on Finsere painanut niin kuin koko Parasaitin joukkue, niin yhtä nollapeliä enempää hän ei kuitenkaan ole kyennyt tekemään. Eli siellä myöskin niitä paikkoja on sen verran tullut, että vähintään yhden on kaveri onnistunut tekemään. Miten uskot, että tämän kaksikon käy, kun välieräsarjassa Best of Vitosta lähdetään kairaamaan? Niin, tämä on aika mielenkiintoinen kanssa, että selkeästi niin kuin Benu on pelannut vähän vähemmän ja otettiin vasta pudotuspeleissä mukaan viime luottelusarjaan, että
Siinä on kyllä semmoinen kaksinkamppailu kanssa, että tässä on niinku aika paljon pelissä, että kumpi sen oman joukkojen pystyy siihen voittoon kantamaan. Ja kuten todettua, niin edelliset ottelusarjat näiden joukkueiden välillä, kun puhutaan FCL:stä, niin ne ovat menneet Lumierina 3-0. Ja jos katsotaan paria viimeistä kohtaamista nimenomaan FCL:n puolelta, niin silloin mennään voitoin 1-1, kun puhutaan ottelusarjoista. Eli molemmat ovat omanassa saaneet ja Channel Vision sai siis oman ehdottoman kostonsa 2023 keväällä. Mutta ehkä siitäkin huolimatta, että tasaista sarjaa on lupa odottaa, niin kyllähän ensimmäisen voiton merkitys tällaisessa sarjassa, kun on kaksi jättiläistä kohtaa, niin ei sitä voi liikaa korostaa. Ei voi, ja se, että mitä me ollaan nyt näitä kuitenkin lopulta näitä ottelusarjoja katsottu, niin kyllähän se niin on sitten lopulta mennyt, että se ensimmäisen ottelun voittaja hyvin suurella todennäköisyydellä on se homma hoitanut kotiin. Näin lähtee tämä sarja käyntiin. Channel Vision vastaan Parasite. Ja kyllä tärisee, räjähtelee, ettenään paremmin sano, kun tämä sarja polkaistaan käyntiin. Best of vitonen, eli kolmella voitolla etenee jompikumpi näistä joukkoista finaaleihin. Ja toki ne finaalit palataan sitten näin 20. päivä kuluvaa kuukautta, mutta ensin sinne pitää itsensä hilata Wengeri. Ja peli vihelletään nämä poikki ja aloitus keskialueen puolelle, mutta Channel Vision siis valkoisessa peliasussa nämä, kun on puolestaan nämä Parasite tuossa. Mikä sinertävä peliasu, nyt en saa sitä kyseistä väriä mieleen, viluu poika Nicke Dangles ja vieläkin pelaa sinne takatolpille ja peli on 1-0. Nicke Dangles painaa tämän pelinä. 1-0 ja mistä se kiekko sitten lopulta menee, tässä näkyy uudestaan ja ei kai vaan, kyllä. Se menee omista, oma maali. Se on kyllä aika raskas oma maali, mutta näin se vain on, että Wengeri painaa kiekon omaan rysään ja kiitos tästä. Joo, se oli aika karmaseva startti Channel Visionille, että siinä nyt ei kovin kummallinen hyökkäys kuitenkaan lopulta Parasitella ollut ja heitti kiekon maalille ja siitä sitten pakki sai jotenkin töpiksittyä kiekon omaa verkkoa. En nyt suoraan halua siteerata, mutta jokainen näkee chatista. Landström kiteytti tilanteen varsinkin, jos se mietitään nää Channel Visionin näkökulmasta. 1-0. Parasite johtaa vilupoika 2-0 ja se on kyllä melkoinen alku aloitusvoitosta ja nyt Benulle kyllä aivan järkyttävä alku tähän ensimmäiseen peliin, nimittäin Parasite painaa pelin jo 2-0 ja siitä pienestä kulmasta kokeiluja ei muuta kuin hellurei ja hellät tunteet, peli 2-0. Joo, tosi isolla sykkeellä on nyt Parasite lähtenyt tähän peliin kyllä, että ihan telineisiin jäänyt Channel Vision 2-0 taululla ja ei taida edes olla eka kymppi täynnä, että nyt tarvii aika nopeasti ruveta jotain keksimään, ettei tämä ottelusarja mene totuttuun tyyliin 3-0 jompaankumpaan suuntaan. Parasite on ottanut kuskina paikana ja totta kai Parasite, entinen Horetsa, lähtee haalimaan sitä menestystä FCL:n puolella, joka on heitä karttanut äärimmäisenä paljon. Se voidaan myöhemmin näiden joukkueiden historiana vähän tarkemmin paneutua. Samalla kun Benito kiekon kanssa hyökkää alueelle Vatulta, erinomainen katko. Wengeri lähtee vauhtiin. Wengeri pelaa vasempaa laitana, niin Dangles on kuitenkin välissä. X-Dominen syöttö, voidaan sanoa, että kelle meni pikkari. Hyökkäys alueelle ja sieltä tulee kavennus Laitinen. Hän on valmiina takatolpilla ja kun hän nostettiin myöskin Laitisen maatipuntisuus, niin hän osoittaa omana tärkeätänsä omalle joukkueelle. Tämä on näiden pudotuspelien 17 maalia. Peli samalla tässä vaiheessa 2-1. Joo, oli todella iso ja tärkeä maali saada etumatkaa kurottua heti tähän alkuunsa, ettei se homma lähde menemään ihan väärille urille. Ja Laitinen kyllä aika hyvin nousi siihen maalille ja pisti kiekon verkkoon, että
tosi iso maali ja hieno maali ja nyt saadaan niinku lisää vaan entisestään niinku tuu tähän ottelusarjaan. Tätä tahtia kun jatketaan nämä maalien mättämistä, niin nämä kaksi numeroiset menee yhteismaalaisissa aika helposti rikki. Nick Dangles, X-Domi. X-Domi pelaa Vilupojalle, Vilupoika Benitolle, Vilupoika Nick Dangles uudestaan Vilupojalle. Siinä oli kaunis kuvi, mutta hyvin näin tunnelvisiona katkaisee. Lähtee samalla vastaan iskuun ja nyt tullaan ne keskustana kautta. Vähän on tökkimistä ja kiekko pomppii vielä. Ei pompi kuitenkaan maaliin asti. Wengeri viivassa ja Johan on sähköä tähän ensimmäiseen välierään. Vattu Laitinen pelaa viivaana. Ja näin käynnistelee Tunnelvision omaa ensimmäistä pitkää hyökkäystään. Pikkari X-Domi, X-Domi, Teemu, Nicke Dangles edelleen. Ja kuitenkin kiekko pysyy Tunnelvisionin hallussa. Ja Tompo pelaa Vatulle. Vattu laukoo. Hakee takapaat ja laukaasta. Sellainen tulee, mutta Kimmoke menee suoraan kulmaan. Ja Nicke Dangles vasta iskuun. Nicke Dangles lähtee nimensä velvoittamana vähän dängäämään, eli harhauttelemaan. Mutta ne harhautukset menee niin sanotusti pipariosastolle, eli täysin vihkoon. Pikkari vasta iskuun ja uittaa! Pikkari uittaa tämän pelin tasoituksen. Juu, on kyllä nyt sellainen räjähdys kavalkaadi tämän ensimmäiseen erään, että tervepä terve ja hyi hyi. Joo, aika yllättävän vapaasti pääsi Pikkari tosta karkuun ja lähti vähän jotain pikku kikkaa heittämään ja taisi mennä siitä lopulta maalivahdin torjunnan ja sitten pakin mailan kautta verkkoon. Et nyt on ainakin ne omat maalit 1-1. 2-2, jos Parasite sai erinomaisen alun, niin kyllä Tunnelvision aika hyvin kontraa ja tekee melkoisena bouncebackin, nimittäin ensimmäiseen kymppiin melkein tulee 4 maalia nyt ihanaa, mutta melkein X-Domi. X-Domi tällä hetkellä kiekossa. X-Domi pelaa Benitolle. Benito. Ja maalin eteen Nick Dangles. X-Domi. Benito. Teemu Y. Teemu Y kaventaa keskustaa. Vilupoika erinomainen torjunta Benulta. Vilupoika Nick Dangles ja nyt on kyllä melkoista tökkimistä. Ja aika rohkeasti siinä myöskin, että Tunnelvision pelaa omana maalin edustalla. Nick Dangles maalin edustalla. Ja on kyllä erittäin paljon halua. Pikkari vasta iskuun harhauttelee, veivailee, mutta veivailee niin kauan, että sieltä kerkeää myöskin takapaine antamaan hänelle sen tarvittavana paineen, millä Parasite riistona saa aikaiseksi. Benitona syöttö suoraan ensimmäistä pelaajaa päin. Ja näin käynnistää Tunnelvisiona vasta iskua. Benito, Teemu Y. X-Domi, X-Domi pelaa Vilupojalle. Vilupoika vasta iskuun. Vilupoika, Nicke Dangles ja Teemu Ylle. Vauhtia on ja ennen kaikkea intensiteetti on hurja tässä pelissä, kun nämä molemmat joukkueet lähtevät mättämään maaleja. Ja katsotaan, onko tämä maalinen tekokilpailu, onko se nyt Parasitein hallussa vai ottaako Tunnelvision ensimmäisen voiton tähän sarjaan. Pikkari tuo kiekon hyökkää Salolle. Laitinen rännittää kiekon painettavalla puolelle. Sieltä nostetaan myöskin viivasta vastaan. Vattu pelaa maalinen taakse. Laitinen uudestaan viivaana. Tompo levittää, kuti lähtee, siinä seisoo Vilupoika edessä ja näin on ensimmäinen erä pelattu ja huh heijaa Iiro, olihan ensimmäinen 20 ja vähän joutuu lisähappea hakemaan. Joo, tarvii kyllä käydä vähän avaamassa ikkunaa tässä erätauolle, että kyllä tässä hiki tulee, jos tätä tahtia mennään koko ottelusarjaa. Et ensimmäinen erä on ainakin semmoset ehkä kohtalaisen lupaavat ennusmerkit meille antanut, mitä sanot? Joo, kyllä tässä nyt on tekemisen meininkiä. Molemmat lähtee mahdollisuuksien kautta ja mun mielestä se on ennen kaikkea katsojien kannalta äärimmäisenä positiivinen asia, että tässä ei lähdetä peruttelemaan, eikä lähdetä varmistelemaan, ei lähdetä liikaa träppäilemään. Annetaan painetta, hyökätään nopeasti vastaan ja haetaan ennen kaikkea hyvällä itseluottamuksella näitä paikkoja tässä vielä ottelun ensimmäisen erän maaleja ja tietysti tämä ottelu alkaa sillä kaikista karmeimmalla mahdollisella tavalla, kun nämä Wengeri pistää kiekon omaan reppuun ja sitten on Vilupojana. Hyvä laukaus, Laitinen puolestaan käy sivaltamassa takatolpilta komeana syötönä reppuun ja viimeinen oli sitten melkoinen lirutus läpi ajosta, mutta olipahan ensimmäinen erä. Joo, kyllä tässä niinku oikein odottaa, että mitä nähdään tähän toiseen erään, että oli varmasti niinku 10 maalipaikkaa Parasitella tuohon ensimmäiseen erään. Et siellä oli kyllä niinku puolustus Tunnelvisionin helisemässä. Ei ehkä niin dominoivaa peli ollut sit lopulta Tunnelvisionilta, mutta tarvittavat maalit sai kuitenkin, että kairas pelin tasoihin.
Kyllä tässä katsojia hemmotellaan, ei ole sellaista kyttäilylätkää, vaan nyt pelataan ihan tosissaan hyökkäysvoittoista peliä, ja se tällä hetkellä on antanut valotaululle 4 maalia. Ja jos alat Iiro nyt vetämään yhteen ensimmäistä 20, että kumpi tässä on vahvemmilla, niin nämä menee kyllä ihana kolikoneitoksi. Joo, lopulta kuitenkin se ehkä pianoinen fiilis on, että Parasite olisi ehkä hiukan ollut terävämpi kuitenkin tossa, että saisi maali edessä vähän paikkoja, mutta muuten kyllä niin en osaa sanoa, mihin tämä peli lähtee. Sellainen kevyt hentoinen ote annetaan Parasiteille. Ja tietysti jos maali odottamia tuossa lähtisi laskemaan, niin on varmasti siinä. Parasite on karvana verran edellä. Teemu Y, Nickedangles ja Teemu Y. Teemu Y lähtee nostamaan viivasta vastaan. Benito, Nickedangles, Teemu Y. Nämä pelaajat tuntevat kyllä toisensa ja tietävät toisensa. Metkunen ex-Domi, joka on tunnettu siitä, että osaa rohkeasti pelata viivassa kiekona kanssa, eikä kartta myöskään yksilösuorituksia, jos sellainen tarve tulee. Vilupoika Benito vetää, Nickedangles painaa tämän illana toisensa. Ja näin Parasite ottaa uudelleen johdon ja Nickedangles naulaa tämän ottelun toisen maalinsa. Joo, siinä tuli aika nopea tuommoinen vetopaikka tuosta pienestä virheestä kulmassa. Ja hyvin meni Nickedangles siihen maaliin eteen ja pisti irtokiekon sisään. Et noista kuuluu pelata. Mennään maalille, vaikkei selkeästi käy sitä kiekkoa itsellä, vaan mennään katsomaan se ripari ja tehdään maali. 2-3 taululla, joten Parasite uudestaan kuskinan paikalla. Ja aika nopeastihan Tunnel Vision ensimmäisessä erässä sitten tuli lopulta tasoihin. Katsotaan miten nyt Tunnel Vision saa omasta pelistä kiinni, kun hän joutuu uudestaan taka-ajajaksi. Laitinen, Wengeri. Wengeri kiertää kenttää, syöttö keskustaa, nää vähän toivotaan osastoa sen verran, nää paljon nää siellä on, nää miestä maalin edustalla, Teemu ja pelaa takatolpille ja ex-Domi on nostanut sinne ja se on klassinen pakki ja peli 4-2. Joo, nyt on kyllä yllättävän paljon tilaa tällä hetkellä Parasitella tuo maali edes. Tässäkin nyt tietysti oli 2 ja meni tuplaamaan tuohon maali eteen ja se kiekko pomppasi sinne ex-Domille ja sieltä vaan jostain ruuhko keskeltä se kiekko lopulta meni verkkoon, mutta todella niin kuin aggressiivisesti ja ennakkoluulottomasti tällä hetkellä Parasite pelaa tuolla hyökkäyspäädyssä. Joo, se jää siihen väliin ja siinä on vilupoika todellakin välissä. Ja ex-Domi käy vaan lyömässä karat sisään, joten siinä on, kuten todettua, vähän turjakin Parasitella mukana, mutta jotenkin se suoraviivaisuus noissa hyökkäyksissä ja semmoinen päättäväisyys sieltä ikään kuin tullaan puoliväkisin läpi ja nyt on jälleen kerran Parasite 2 maalin karkumatkalla toista kertaa tässä ottelussa. Vattu. Laitinen, Vattu vetää. Ensimmäistä pelaajaa painaa Vattu. Hyvin katkaisee Tombo, pitää kiekon hyökkäys alueella, Tombo kiertelee. Hänelle annetaan vähän mailapainetta, ei vielä rangaistuksia, Vattu pelaa viivaa kohden, Wengeri, Tombo, pikkari. Ja kiekko kimmahtaa maalin eteen ja Finserellä on vähän haasteita kiekon kesyttämisen kanssa, mutta kyllä se pikkumusta alkaa lopulta tottelemaan, kun nämä on tarpeeksi. Niitä nappuloita ränklää. 4-2. Parasite on kyllä äärimmäisen tehokas joukkue myöskin, eli kun hyökkäyksiä Iiro satelee tuonne Tunnel Visionin päätyy, niin aika kylmällä prosentilla loppua lopuksi painaa Parasite ja kiekkoa reppu. Joo, ja eikä lähde pyörittelemään selkeästikään ihan niin paljon, että pyrkii pelaamaan kiekkoa tuohon maalille ja nyt ne varmaan pyörittää koko viikon ja tekee maali. Oi, ja Nikke painaa ensimmäisen hatun tähän välierä-sarjaan ja peli 5-2 ja no ei, siinä ei kyllä hierota. Kiekkoa kohti maalia ja käsittämätöntä tietysti tehokkuutta siinäkin määrin, että nyt jo pomppii rouva Fortunankin avulla kiekko suoraan siihen Nickedanglesin lapaan ja Tukiainen ei näistä erehdy. Ei erehdy, että siinä taas nähtiin tommonen, että aika niin kuin nopeasti pelattiin kuitenkin se hyökkäys loppuun, että ei lähdetty pyörimään kulmassa ja hakemaan sieltä
sieltä kautta sitä tilaa vaan pistettiin kiekko viivalle ja lähti veto ja siitä pomppi vähän jalkojen kautta keskustaan ja kiekko oli maalissa. Et ei se ton vaikeampaa lopulta ole. Nämä on kyllä melkoisia nämä pomppumaalit, niin tämä on sitten lopulta mahdoton puolustaa, koska ne tulee kaiken näköisiä nämä sattumusten jälkeen. Tombo. Tombo kiertää kenttää, etsii laukaisu linjaa, kiekko maalin eteen, Nikke Dengas on siellä paikalla jopa 2-1, Benito yksin läpi, mutta se menee sen verran näin pieneen kulmaan, että näissä ei Benulla pitäisi ainakaan olla mitään hätää. Pikkari, Vattuy, hakee matalaa laukausta patjoihin, se kimmoke menee kuitenkin suoraan kulmaan, Teemu haastaa siihen 2-1 maalin eteen, Teemu jättää vielä takajatella. Ja nyt nämä irtokiekot, kakkoskiekot, mitkä jää pörmänään Tunnel Visionin alueelle, niin melkein järjestäen niitä pystyy Purosaida voittamaan. Ja se luo myöskin Tunnel Visionin tietynlaista tuskaa. Nyt tulee Laitinen. Laitinen. Pelaa viivaana Tombo. Hyvin kuitenkin liikkuu tuo Purosaidin viisikko. Ja tietysti varsinkin nämä Horets aikana se keskialueena. Maila Trappi, mikä sinne aikanaan iskettiin, niin se aiheutti kyllä kauhua joinakin vuosina, kun Horets pisti sen mailaviidakon sinne keskialueelle pystyyn, niin sieltä ei tullut kukaan ikinä läpi, mutta nyt tulee rangaistus ja 3,6 sekuntia, kun otteluna toista erää on jäljellä, niin Channel Visionille rangaistus hyökkäys päästä ja Parasiteille ylivoima. Joo, erän loppuun pääsi vielä 3 sekuntia vähän yli, että tästä voi vielä maalipaikan saada, jos hyvin pelaa. Tarvitsee suoran aloitusvoiton. Exomia, fantastinen peli. Se oli kyllä harjoiteltu kuvio. Pienestä kulmasta lähtee yritys ja hyvin Benusen torjuu, mutta Nikke Tukiainen on painanut tähän ottelun hattu tempuna, joten Kängäls on heti vireessä ensimmäisestä välierästä lähtien. On kyllä, että 3 maalia on aika kova temppu kuitenkin, jos puhutaan Tunnel Visionin tasoisista joukkueista, ketä siellä on vastassa. Ja se, että en nyt ihan olisi tuossa ennen ensimmäistä ottelua uskaltanut veikata, että 2 erän jälkeen eka matsi on 2-5, että on tässä nyt aika niin kuin monimaalinen ottelu tällä hetkellä meidän käsillä, että ei nyt ihan mun mielestä normaali tilanne tällä hetkellä ole. Ja miten ne laukaukset taisi olla, oliko 11-5 vai miten ne laukaukset sitten lopulta oli merkattuna tuonne taululle, joten ei siellä maalivahdella lihalla ja liikaa torjuntaa ole. Ja tässä vielä tämä Parasitinen suora hyökkääminen ja sitten nämä melkoisen kimmokkeen kautta. Ja nyt siinä on tietysti Tombolakin äärimmäisenä paljon epäonnea mukana, kun hän yrittää kiekkoa sen mukaan ja hänen jaloistaan ja kiekko tulee suoraan Nikke Dengasin lapaan. Joo, ja siinä maalivahtikin näytti menevän ihan hanurille ja siitä vedosta, että siinä ei niin ollut kyllä minkäännäköistä mahdollisuutta, että sitten se olisi torjuntaa voinut saada. Nikke Dengas menu ottaa, uskallan sanoa, ja tässä vaiheessa game savereita toki 4 maalina takaakin voi NRistä takaa tulla tasoihin, mutta kun enää 1-20 on jäljellä, niin kyllä nyt lähtökohta on se, että Tunnel Visionin pitäisi seuraava maali tehdä, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty, koska Parasite pelaa ylivoimaa ja tee ylivoimaa 40% en enää tätä sarjaa. Katsotaan, mikä on tämän ylivoiman tehokkuus. Ainakin se paikkoja onnistuu luomaan. Teemu Y, Nikke Dengas. Tiputtaa viivaana, siellä ei ole kuitenkaan ketään kotona. Ensimmäinen minuutti on Channel Visionilta selvitetty. X-Domi. Kiekon kanssa hyökkäys alueelle. X-Domi. Pelaa kiekona syvään. X-Domi. Teemu Y vetää. Matala laukaus, Benu torjuu, kääntö maalin eteen wrap roundilla, mutta Benu on hereillä, joten tästä ei ainakaan vielä sitä 6:tta tule. Joo, ei saanut ylivoimaa tulosta, Parasite. Aika yksinkertaistahan tuo peli on. 17 sekuntia toki vielä ylivoima-aikaa jäljellä, tästä aloitusvoittaja mahdollisuus vielä yhteen paikkaan, mutta joo, ennakoisin arvasin. Hyvin arvattu, ettei tullut maali. Sä olit profeetta. Mm-hmm. Siinä on vähän suurempaa profeettaa. Dengas Benito ja olipa hyvää torjunta. Nyt ottaa Benu elintärkeitä torjuntoja, että tämä ensimmäinen ottelu ei täysin lipsaada. Käsistä vilupoika ja paikkoja satelee. Benu kestää. Tämä on nyt Benun vastaan Parasite ja nyt alkaa sitten
Kulupressureen tässä vaiheessa Benu torjuu edelleen ja on kyllä ihan fantastista maalivahti pelaamista siitäkin huolimatta, että viisi on mennyt selän taakse. Joo, että kyllä nyt tällä hetkellä, että jokainen torjunta on aika isossa merkityksessä, että jos tästä pelistä meinaa vielä Tunnel Vision nousta ylös, että omiin ei oikein kovin monta saa mennä enää. Kutee ja satelee. Benu on torjunut kuitenkin hyvin tässä otteluna kolmannessa erässä ja jos miettii niitä ensimmäisiä maaleja tai ylipäätään noita viittä maaleja, niin niitä on tietyllä tavalla yhdistänyt sellainen suoraviivaisuus ja sitten se, että kun sinne on lauottu tai syötetty kiekkoa maalin eteen, niin 2-3 pelaajaa on Parasitilta ollut maalin edustalla ja nyt tuossa ylivoimassa ja sen jälkitilanteessa niin aika lailla ulkokehällä oli 3-4 pelaajaa ja sitten yksi pelaaja suurin piirtein siellä maalin edustalla, ehkä toinen vielä keskustassa odottamassa, eli ihan samanlaista ryminää siellä maalin edustalla ole sinisten puolelta, kun nämä mitä ensimmäisessä ja toisessa erässä. Ja kyllä se varmaan rupeaa sen Tunnel Visioninkin puolustus sitten muokkautumaan sitä mallia, että mitä näkee, että miten niitä maaleja tulee, yrittää korjata sitä ja sitten tila aukeaa taas jonnekin muualle, että kova joukko on paras, että jos tämmöisiä asioita lukee peliaikaa. Kyllä siinä kuitenkin Parasite pystyy jatkuvasti paikkoja luomaan ja eri tavoin. Siellä kierrätetään ulkokäällä, pelataan maalin eteen, pelataan viivasta sellaista variaatiota löytyy hyökkäyksestä. Ja tietysti Tunnel Visionin kannalta se on äärimmäisen ikävä asia, koska tuollaista joukkoita vastaan on aika veemäistä puolusta. Joo, ja se monipuolisuus tietysti on aika kova sana, että pystyvät kyllä varmasti pitämään kiekkoakin ihan huipputasolla, että ei kovin montaa joukkoa, ketä pystyy sitten Jakko pitämään siellä hyökkäyspäädyssä paremmin kuin Parasite, niin siihen kun vielä niin lisätään suoraviivaisuus ja tuommoinen niin röyhkeys, niin se rupeaa olemaan aika paha kombinaatio. Vattu, kiekko keskialueelle. Nyt alkaa tämä ensimmäinen ottelu olemaan viittavaalle valmis. Eli tässä nyt Tunnel Vision jonkinnäköistä ihmettä vielä rakenna, niin Parasite tulee ensimmäisenä kiinnityksenä tähän välieräsarjaan ottamaan ja samalla vilupoika ja kumppanit nauttiskelevat vain ja ainoastaan voitosta ja siitä, että tämä ottelu alkaa olemaan takataskussa. Tunnel Visionin eväät on syöty, mutta se on tietysti näissä ottelusarjoissa positiivista, että jokaisen ottelun jälkeen maalisarake nollataan, lähdetään nollista liikkeelle ja varmasti johtomaali, avausmaali Tunnel Visionille, jotta heidän ei tarvitse ajaa takaa, niin olisi äärimmäisenä tärkeää, koska nyt tuntuu, että siitä lähtee, kun Parasite sai hyvän alunaan ja he pääsivät kahden maalin johtoon, vaikka sen menettivät, niin sitten taas pääsivät kuitenkin johtoon, niin ovat saaneet ikään kuin pelata sellaisessa paineettomassa ja helpossa tilassa läpi tämä ottelu. Joo, siinä sai Tunnel Vision semmoisen yhden pienen sähköiskun siihen, että sai pelin takas eloon, mutta sen jälkeen kyllä ollaan menty Parasite-merkkisesti ja se hyökkäyspaine ja se vaarallisuus tuossa hyökkäyspelaamisessa ja maalipaikoissa, niin kyllä mun mielestä selkeästi ollut heillä. Tunnel Vision on tässä vähän yrittänyt räpistellä, mutta ei nyt mun mielestä ole mitään ihan hirveän vaarallisia paikkoja saanut aikaiseksi. Ei ole, tämä kolmas erä on pyörinyt tuolla ulkokehällä ja siinä oli ensimmäinen kymppi käytännössä ottelun kolmannesta erästä sen ylivoiman jälkeenkin. Kyllä Parasite hallintaa ja ellei Benu olisi niin ilmiömäistä ensimmäistä kymppiä tähän kolmanteen erään pelannut, niin nämä voisi olla lukemataan suuremmatkin. Nämä Vattu tekee vielä maalin. Puoli minuuttia jää peliaikaa jäljelle ja taitaa nyt tulla vain ja ainoastaan Tunnel Visionin kannalta vähän liian myöhään. Joo, siinä on pari maalia. Nyt tietysti teoreettisesti se saattaisi olla mahdollista, että sieltä itseensä tasoihin vielä kairaisi, mutta nyt on kyllä niin korkea vuori kavuttavana, että En kyllä usko. 28,4 sekuntia ottelun kolmatta erää jäljellä ja pitkillä avauksilla hakee Tunnel Vision ja sitten ollaan 2-1. Riskiä otetaan ja se riski tuottaa Parasitelle paikkoja. Benu edelleen torjuu ja sitten tulee vielä kirsikaksi kakun päälle. Vattulle rangaistus estämisestä, joten tämä ensimmäinen ottelu, se menee Parasitelle. Lukemat on toki vielä epäselvätään, mutta ne nyt on kosmeettisia tässä vaiheessa. Joo, kyllä
uskaltaisin sanoa jopa niin, että aika selkeä voitto Parasaitille tästä ensimmäisestä kohtaamisesta. Että selkeästi toi heidän niin kuin nopea tyyli tuolla hyökkäysalueella ja se, että uskaltaa luopua tuosta kiekosta ja pelaa tuollain aggressiivisesti, niin on ollut kyllä todella kovaa myrkkyä nyt Tanelvisenille. Teemu Y kiekossa vilupoika ja vielä tulee yksi paikka ja näin on avauserä. Ja avausottelu pelattu ja se tarkoittaa sitä, että Parasite siirtyy tässä ottelusarjassa 1-0 johtoon. Ja kuten Iiro tuossa totesit, niin ensimmäinen peli helposti niin on ehkä vähän raju ilmaisu, mutta selvästi voidaan sanoa, että Parasite oli sitten kuitenkin edellä eikä oikeastaan missään vaiheessa ollut minkäännäköistä hätää tai paniikkia tuossa Parasitein pelaamisessa, vaan aika lailla kyllä selkeätä johtoasemassa pelaamista ja pelin hallinta alusta loppu. Joo, ja se mitä tässä nyt mun mielestä tarvitsisi ehkä tapahtua seuraavaan otteluun, niin Tanelvisen ei ehkä saisi päästää noin vastahyökkäyksiin noin helposti. Ja sitten se, että nyt vähän niin kuin näkee sitä, että kaverit saattaa nyt vähän helpommin sieltä viivolta sitä vetoa ruveta virittelemään, niin vähän rohkeasti yrittää mennä siihen syötönkin väliin, että jos siitä saisi katkoja ja pääsi sitten taas vastahyökkäyksiin. Näin se on. Ensimmäinen peli pelattu. Tämä välierä-sarja on polkaistu käyntiin. Vielä tarvitsee Parasite 2 voittaa kuitenkin edetäkseen finaaleihin. Toki, jos historiaa katsotaan, niin iso voitto Parasiteille, koska aikaisemmin näiden joukkueiden väliset kohtaamiset FCL:n puolella on päättyneet lumieriin 3-0, joten siihen nähden iso voitto, mutta on siellä, oli siellä Tunnelvisionilla omat hetkensä ja noita sähköiskuja, mitä tuli ensimmäisessä erässä, niin niitä iskuja saisi tulla vähän enemmän, jotta voitosta taistele. Joo, se mitä vähän tuossa niinku sivusin ennen matsia sitä, että jotenkin tuntuu, että Best of Femma nyt on kuitenkin ollut henkisesti vähän tiukempi paikka, että ne hommat on sitten mennyt kolmes matsissa ohi, että ei ole sitten toinen joukkue saanut otteluakaan siinä kohtaa, kun on tullut se ensimmäinen häviö, niin nyt tarvitsisi ainakin lähteä siihen hakemaan Tanelvisioni heti alkuun muutosta, että se, että jos tästä nyt mennään 2-0 tappioasemaan seuraavaan matsiin, niin aika vaikealta näyttää näin niin kuin tilastojen valossa, mutta todellisuus on nyt yleensä tilastoja ihmeellisempää. Se oli hyvin kiteytetty tässä vaiheessa, ihan pieni breikki, happihyppely ja älkää kartatko kuitenkaan liian kauas, koska kohta otetaan käsittelyyn ja seurantaan, mitä tapahtuu välierienä toisessa ottelussa ja tietysti kuten näissä Best of Vitosissa tapana on, niin se toinen ottelu on iso, koska siinä on mahdollisuus tasoittaa tai sitten ajautua selkäseinään vasten loppusarjaksi. Se on sen verran kireä ja nopea tämä Best of Vitoinen, mutta hetken kuluttua jatketaan. Kato, tonne no. Pidään se. Onpa vaikeaa. Tuohon ja... Kiis. Näin se oli ihan nättiä niin kuin oikeasti pelattu. NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu ESL 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Älä missaa Espoon e-hockey Openin finaalitapahtumaa lauantaina 13.4. kauppakeskus Ainoassa. Tule seuraamaan jännittäviä 4-4 matseja ja kokeilemaan itsekin NHL 24 peliä. Vapaata pelaamista on tarjolla aamusta asti ja turnauksen finaalit alkavat noin 13.30. Nähdään Ainoassa ensimmäisen kerroksen infopisteen vieressä. Tapahtumaan on vapaa pääsy.
NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu ESL 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Kato, tonne no. Pidäs. Onpa vaikeet. Suoja tuohon ja... Kiskis. Tää ois ollu ihan nättiä niinku oikeesti pelattu. Kuten äsken kuulitte, niin se on viimeinen päivä osallistua ja ilmoittautua ECL kevätkaudelle 2024, joten jos jostain syystä ette ole vielä ilmoittautuneet, niin nyt on se aika. Tämä on viimeinen päivä ja huomenna on sitten se hetki, kun voidaan vain sanoa, että voi voi, äänesi kuulimme, mutta auttaa emme voi. Se on muuten huomenna Juliuksen nimipäivä, eli se on kuten tuota Almanakka sen kertoo, niin se on tuho tuomittu jo heti alkuun. Mutta mennään seuraavan ottelun Sanovision vastaan Parasite välierä-sarja. Ja tuo välierä-sarja on nyt tilanteessa 1-0. Parasite johtaa tuota kyseistä välierä-sarjaa. Mikä tuon ensimmäisen pelin jälkeen on se tunne, Iiro, mitä Sanovisionilla on annettavaa tähän toiseen peliin? Tai mitä heidän täytyy antaa, jotta tämä ei mene 2-0? Se on aika niin kuin tärkeä kysymys kuitenkin tässä kohtaa, että mun mielestä Tannelvis on jäi vähän telineisiin kuitenkin tuohon ekan matsin alkuun, että se kaksi Salamon maalia siihen, vaikka sitten kuitenkin lopulta pääsivät tasoittamaan sen ottelu 2-2, niin Parasite jatko sitä menoaan ja iski sitten 3 maalia siihen perään ja peli oli 5-2 aika pitkään, kunnes sitten Tannelvis on sai siihen pelin loppuun sen yhden kavennusmaalin, että niin paljon maaleja tuonne omiin ei saisi kyllä päästää, kun meni viime matsissa, että se on aika iso lääke kyllä mun mielestä. Joo, tuolla se maalimäärä, jos laskee sisään yhden ottelun aikana, niin keskivertoa vaikeampaa niitä otteluita on voittaa. No, nyt ottelu numero 2 liikkeelle, numerotaululta on isketty takaisin nolliin, joten peli alkaa alusta ja se antaa myöskin näitä Sanovisionille ihana omana saumansa. Kuten tuossa Iron kanssa käytiin nämä läpi ennen ottelun alkua, niin näillä joukkoilla on siis paljon perinteitä. Totta kai FCL:n puolelta, mutta joukkoet ovat myöskin nämä kohdanneet runsaasti tuolla ECL:n puolella 2024. Eli edeltävä Winter-sarja, sen Hornets voitti finaaleissa 4-3, ja Sanovision joutui silloin tyytymään karvaaseen kalkkiin, mutta 2023, eli vuosi sitten kevätsarjana ECL:ssä Sanovision puolestaan voitti, ja matkalla se päihitti myöskin, mikä torjunta Finsereltä, eikä saa enää irtokiekkoa sisään. Herranjesta sentään, mikä seivi. Tuollako tässä luetellaan historian kirjoja, niin Finsere laittaa kauden hienoimmat torjunnat historian kirjat uusiksi tuolla omalla venytyksellään ja se jää vielä pyörimään ikään kuin tarjottimelle siihen, mutta kukaan ei käy poimimassa omenoita talteen. Hyi, että olipa likainen torjunta ja saman tien Parasite laittaa oman pelinsä pyörimään hyvin ja myöskin Venu vastaa tähän melkoiseen mylläkkään. Olipa upea torjunta Finsereltä. Oli joo, että siinä meni mukkelis ja mullin malli ja otti takatolpalta kiekon kiinni, että siinä oli aikamoinen game saveri. Ettei saatu samanlaista lähtöä matsiin, kun sai Parasite viime ottelu alkuun, että heti eka hyökkäys ja kiekko oli verkossa, niin olisi kyllä maistunut varmasti Tannelvisenille. Benito. Temuy kiekon kanssa hyökkäys alueelle. Benito. Kuti lähtee Nicke Dangles. Temuy, ex-domi, Benito, kääntää maalin eteen, Vilu poika, Nicke Dangles, ja nyt on kyllä melkoista taistelua Sanovisionilta, edelleen kiekko pyörii siellä maalin edustalla, Benu torjuu, Nicke Dangles ja kumppanit siellä taistelee, kun on puhuttiin tuossa ensimmäisessä pelissä Parasitein edeltäneestä Horetsista ja tämän joukkueen aikakaudesta Horets nimen alla niin 2020 pronssiotteluna tappio Jypille 2021 puhtaalla peleillä finaaleihin siellä kaatui muun muassa
Savoa puolivälierissä ja Kuusia välierissä, mutta finaaleissa sitten nämä tuli kylmätä. 3-0 suora tappio Filalle. 22. Jälleen kerran sama juttu. Puhtaalla pelillä finaaleihin asti siellä. Kaatui muun muassa setelit sekä Channel Vision välierissä ja finaaleissa sitten kiitos ja näkemiin Kuusia vastaan 3-0 suora tappio ja 2023. Puhtaalla peli on puolivälieri ja silloin Channel Vision voitti ja sitten vilupoika iskee tämän pelinä 1-0. Se oli aika salamumaali siihen väliin, että tietysti hiukan niin kuin Parasait on sen ensimmäisen tilanteen jälkeen saanut sitä otteluhallintaa itselleen ja tässä oli nyt sitten kiitos siitä, että hyvin rakennettu paikka ja siitä maali, niin nyt on aika vaikea tilanne Channel Visionille lähteä tähän matsiin taas mukaan. Juuri näin ja korjataan nyt sen verran, että 22 siis Channel Visioneista Hornets otti voiton 3-0 ja selkeä finaalissa Kuusia vastaan nämä 0-3 pata ja sitä seuraavana vuonna sitten tunneli voitti 3-0 puolivälierissä, joten siinä on se Parasitea edeltäneenä Hornetsina taivalaa ja se oli karvasta kalkkia vuodesta toiseen Tombo. Wengeri, pikkari kiekossa pelaa viivaana. 1-0 kuitenkin nämä Parasite tätä ottelua johtaa. Ja sarjahan on Parasiteille 1-0. X-Domi pujottelee sieltä. Vähän karkauskynälläkin nämä Benito pelaa syvänä kautta. Nike Dangasä Benito. Benito vaihtaa Nike Dangasinä kanssa paikkoa edelleen. Ne pystyy suojaamaan. Pelaa Teemu Yle. X-Domi lähtee haastamaan. Tunnelvisiona pääsee väliin. Hyvää katkot. Benito laukoo takapat ja laukauksella haetaan. Ihan ei kuitenkaan pääse sitä suoraan Teemu jatkamaan. Vattu tuo kiekon hyökkäys alueelle. Ihan samanlaista maalinämättä, mistä tämä toinen peli ei ole ollut. Vaan Parasite johtaa tiukasti 1-0. Ja siinä on ollut Channel Visionillekin omat paikkansa. Ensimmäinen erä tulee kuitenkin päätökseen ja näin avauserän jälkeen Parasite voittaa tämän ottelun 1-0. Mikä on Iiro Kallin analyysi ottelusta numero 2 ja ensimmäisestä 20 sen sisällä? Niin, se oikeastaan lähti aika räjähtävästi taas liikkeelle, niin kuin lähti se ensimmäinenkin matsi. Että siinä oli Channel Visionilla aika 1000 taalan paikka pistää heti homma itselleen 1-0 johtoon, mutta siellä oli Finsere mies paikallaan ja otti aika uskomattoman save siihen. Ja sitten pikkuhiljaa mun mielestä niin se ottelu rupesi kyllä kääntymään Parasitelle. Et niin kuin vedotkin tuossa nähdään, niin 7-1 meni Parasitelle ja aika hyvin, tarvii se kyllä vielä sanoa, että aika hyvin tuossa niin keskialueella saa noit kiekkoja karvattua pois Channel Visionilta ja iskettyä vastaan. Se on totta, tässä vielä tämän ottelun ainoa maali. Vilu poikahan sen lopulta iskee, se on toinen maali hänelle tässä välierä-sarjassa. Tuossa avausottelussa hän iski yhden, X-Domi iski yhden ja Nick Dangles iski 3, kun ne on puolestaan. Channel Visionin maaleista vastasi Vattu, Laitinen ja Pikkari. 5-3 päättyi siis tuo ensimmäinen ottelu näiden joukkueiden välillä. Benito. Wengeri odottaa, että oma joukkue liikkuu edessä, mutta sen verran raju on tuo 0-5. Trappi Parasiteilta omana sinisen päälle, että siitä mailaviidakosta on vaikea tulla läpi ja jälleen kerran hienosti Parasite katkaisee ja tämä on nimenomaan se mailaviidakko, josta tuossa aikaisemminkin puhuin. Vilupoika, Nikke Dangles, Benito. Benito, hyvä syöttö ristipakille. Teemu kiekon kanssa hyökkäysalueella. Peippailee, hakee maalin eteen. Vattu pääsee kuitenkin katkaisemaan. Sen verran raju on paine, että siitä keskikaistana kautta. Channel Vision avaa peliä. Hyvin, että Channel Vision paineen alta tulee pois. Ja pääsee hyökkäysalueelle, vaikka tuo Parasitein paine ja karvaus työskentely on yhdenaikaista ja ennen kaikkea koordinoitua. Kuti lähtee Benitoon kuitenkin edessä. Nikke Dangles kohtaan on pelattu jo puolet pelistä ja vasta yksi maali on tehty. Teemu Nikke Dangles etukulmaa hakee. Benito seuraava. Kuti tulee vilupojalta, mutta senkin onnistuu Benito torjumaan.
Nyt Benu ottaa isoja torjuntoja. Pikkari. Teemu Y. Vilupoika. Vilupoika. X-Domi. Nikke Dangels tanssahtelee. Pelaa X-Domille. X-Domi vetää. Siinä on kaksi pelaajaa edessä. Nikke Dangels ja Teemu Y. Benito. Benito pelaa syvään kautta. Siihen ei kuitenkaan enää paras haitinen pelaajista kukaan pääsee. Ja Tombo tuo kiekko nää keskialueelle. Painaa kiekkoa päätyyn. X-Domi. Hyvä levitys ja Teemu Ylle ja hetkellinen ja 3-2 hyökkäys alue. Teemu takatolpille ja kiekko maaliin, mutta maali on pois paikaltaan, joten tätä maalia ei hyväksytä. Taas tuli aika nopea tommonen vastahyökkä ja pelattiin lähelle tuota maalia, mutta tällä hetkellä näytti, että hyökkäjä oli vähän turha innokas ja vei verkot mukana. Joo. Verkkoja ei kannata viedä mukanaan ennen kuin kiekko on ylittänyt maaliviivana. Se on ihan semmoinen hyvä ohjenuora. Ja jos mietit tuota, miten Parasite avasi peliä, voit seuraavalla pelikatkolla kertoa, että miten sinä näet oikein nämä Tanovision painostamiset, kuinka paljon nämä sinne heidän kannalta uskaltaa painetta laittaa, koska niin nopeasti kuitenkin nämä Parasite kääntää vasta iskuihin ja Benito. Ja kun muistan vielä sen, että tämän ottelun alussa, tai oliko sen edeltävänä pelin jälkeen, ne vielä alleviivasit sitä, että niitä vastaiskuja ihan hirveästi saisi päästä Parasitea tekemään. Vattu Y. Pikkari hakee siitä, Jurina maalin eteen ja Degliderin, mutta eipä menekään. Deglider, mutta ei Innin, nimittäin Finserre pelastaja. Siellä on nyt ollaan pari kertaa käyty maaliviivalla ikään kuin nuolaisemassa, mutta kaikkihan tietää, että ei kannata nuolaista ennen kuin tipahtaa, koska silloin kun nuolaisee, niin varmasti tipahtaa. Ja joo, korkealta se, ja kova. Se on mielenkiintoinen sanonta se, että en oikein tiedä missä kohtaa sitä kuuluu nuolasta, mutta tällä hetkellä ainakin Finserre tuntuu nuolaisemaan hyvin, että sai taas kiekko itselleen. Näin jälkikäteen ajateltuna, nyt kun sanoit asian noin, niin jos se on jäätelöä, niin ei kannata nuolaista ennen kuin tipahtaa. No, nyt kun asian nostit esille, niin tämä sanonta alkaa kuulostamaan omassakin korvassa aivan täysin typerältä. Eikö se omia? Vattu. Wengeri. Vattu Y. Vattu Y. Wengeri. Wengeri. Tombo. Laitinen. Teemu Y. Yksi nolla. Ehkä siinä on myöskin se, että vasta sen jälkeen kun tipahtaa, niin voi nuolaista jotain ja saadakin jotain. Jos nuolaisi ennen kuin tipahtaa, niin nuolaisi pelkkää ilmaa. Ehkä tämä on ollut tämän kyseisenä filosofiana keksineen ihmisen ajatusketju, ken tietää. Niin, tai sitten on vähän niin kuin enemmän kokemusta. Ei ole mitään empiiristä tutkimusta. Älä lähde sinne. Nyt on pakko lainata. Suurta ja mahtavaa Olvaria. Don't put tällaista. Tombo kiekkoon ja näin. Kaksi erää on pelattuna ja tämä peli on 1-0. Sarja on 1-0 Parasitelle. Tiukka peli. Ja nyt jos ihan rehellisiä ollaan tämän toisen pelin osalta, niin kyllähän siellä on Talonvisionilla omat hetkensä ollut. Pari kertaa ollaan käyty maaliviivalla, mutta Finserre ja samalla myöskin Parasitin puolustus on pystynyt hoitamaan nämä tyylikkäästi. Joo, vähän on selkeästi tämmöinen niin kuin rauhallisempi matsi, että molemmat jengit työstää selkeästi enemmän ja jotenkin on vähän semmoinen fiilis, että Parasite ehkä jopa vähän kyttää tällä hetkellä Tannelvisenin virheitä, että tuossa on nyt muutaman kerran kuitenkin keskialueella tai jopa Parasitin puolustuspäädyssä niin saatu karvaus aikaiseksi ja siitä päästy iskemään aika nopeasti vastaan, että Ehkä tässä on vähän semmoinen niin kuin erityylinen paineen luominen tällä hetkellä menossa, että annetaan kaverille vähän tilaa ja kytätään virheet. Niin, kyllähän tuossa on nähty tuon varsinkin toisen erän aikana se, että sen jälkeen kun kiekko pelataan syvään nimenomaan Parasitin päädyssä, niin aika hyvin pystyy Parasite kontrolloimaan sitä, että kun he saa kiekon riston aikaiseksi omalla alueella,
niin siellä on se tarjonta yleensä kuitenkin, näyttäisi siltä, että Tanavisionin pelaaminen, se on jollain tavalla toispuoleista, mikä on tietysti hyökkäyspelissä aika normaalia, niin se painottoman puolena on se sitten laituri tai esimerkiksi monta kertaa Teemu Y painottoman puolen puolustajana ikään kuin levittänyt jo valmiiksi sinne, ja sinne pelataan se yksi poikittaissyöttö, ja sen jälkeen hän tuo koko toinen laita on aivan auki. Joo, ja se, miten tässä nyt niin noita vetoikin vähän oli, niin ne eihän sitten lopulta Tannelvisonin varsinaisia vetoja saanut yhtä aikaiseksi toisessa erässä, että vaikka lähellä oltiin, niin jotenkin vaikuttaa siltä, että pidetään ehkä sitä kiekkoa vähän liikaa ja ei niitä nopeita ratkaisuja sitten haeta niin kuin taas sitten parasat hakee. 2 minuuttia pelattuna, ottelun on 3. erää ja nyt tulee Tunnelvisionille paikkaa maalin eteen. Teemu Y katkaisee Nikkerängänsä, nyt on huolimaton kiekonaan pelaaminen hänellä omalla alueella ja Tunnelvision pääsee pyörittämään pitkää hyökkäystä Wengeri. Wengeri pyörittää peliä, keskusta on ummessa, Benito katkaisee ja Benito rauhoittaa. Semmoinen ihana pieni viive siinä Beniton avauspelissä ja hän odottaa, että tuo Tunnelvisionin viisi kohtaa vähän takapakkia, jotta hänen on helpompi avata vilupoika. X-Domi. Jesaho laittoi chatin puolille, että jaa, tässä matsissa ei sitten tehdä enää maaleja, niin vahvasti näyttää siltä, että maalit käytettiin ensimmäisessä pelissä. Ystävämme Varjansi kertoi, että nyt on sen verran isketty kiekkoa ja limppua uuniin, että nyt on aika hengähtää. Tombo. Vattu, Laitinen pelaa viivaana, Wengeri pelaa viivaana, ja nyt on aika rohkea tää peippailut siinä, Tompolta, Vattu, X-Domi, Laitinen, nyt on vähän pulassa, Parasait, takatolpille, ja ei mene vieläkään, siinä oli takapatilaukaus, uusi paikka, ja Finenseriltä vastaavasti kyllä erinomaisia ryöstöjä, Laitinen, Parasitein 1-0 johto. Se on säilynyt tässä todella pitkään. Ja jälleen kerran takapatia haetaan. Wengeri eikä mene vieläkään. Tulepa räväkästi sieltä Finserin hanska. Se kahmaisee liimaa siinä hanskassa. Ei ole. Se on teflon hanska. Kiekko kiimahtaa hanskasta välittömästi, mutta nopeata. Kädet siellä on. Seuraava kuti Laitinen. Teemu Finser pomppii kiekon edessä ja ei mene, Tunnelvision nyt yrittää myöskin näiden laukauksien ja irtokiekkojen riparien kautta luoda paikkoja, mutta ei mene niin, ei mene. Ei mene, on tässä nyt kuitenkin vähän semmoista fiilistä, että sentti sentiltä ja milli milliltä, niin se koko ajan kiekko on lähempänä sitä maalia lopulta, että paikat paranee ja jotenkin tuntuu, että nyt Parasite rupeaa vetäytymään tuonne omaa maaliin kohti ja sitä kautta niin kuin Tunnelvision pääsee pelistä kiinni ja saa luotua noita tilanteita, saa vetoa aikaiseksi, että että nyt on vahva hetki kyllä Tunnelvisionin tässä matsissa. Ja ottelusarjan kannalta valtava 8-minuuttinen tästä maali pelitasoihin. Ottelusarjana tasoittaminen vielä mahdollista esimerkiksi jatkoajan puitteissa. Toisaalta jos sitä maalia ei onnistu tekemään, niin Parasite ottaa tässä ottelusarjassa 2-0 johdona ja pääsee pelaamaan katkaisuun. Katkaisua ja kolmanteen otteluun ja lopunaan sarjasta pelaa sitten Tunnelvision. Oi, mikä munaus tulee omalla alueella ja Nicke Dangas iskee tämänä pelinä 2-0. Hän iskee tämänä sarjana 4. maalinsa ja nyt tulee kyllä raskasta. Nyt tulee raskasta virhettä sinne Wengerin suuntaan. Joo, tää on kyllä niinku pahinta mitä voi noin hyvän vaiheen jälkeen tapahtua Tunnelvisionille, että kerran kun Parasite saa kiekon päätyy, niin sitten lopulta niin tulee huono syöttö itseltä ja syöttää suoraan vastustajalle maaliin ja kuittaa siitä niin aika tylysti maalin. Et se on aika epäkiitollista tällä hetkellä. Se on varmasti sellainen, että Veeti Paloneva miettii hetken aikaa, että todennäköisesti sillä hetkellä, kun hänen syötönä päästi irti ja seuraava on tulossa ja se on 3-0. Teemu Y käy sieltä runttaamassa ja nyt tämä sarjana toinen ottelu kyllä valahtaa Tunnelvisionin käsistä. Toki he oli koko ajan siellä taka-ajajana paikalla. Heillä oli paikkoja. Kiekko on käynyt pari kertaa maaliviivalla. On ollut pomppua, on ollut Finseriltä kaiken näköisiä torjuntoja. Ja
Sitten sen pitkänä painostusjakson jälkeen yksi virhe ja heti seuraavasta hyökkäyksestä vielä toinen maali ja peli onkin yhtäkkiä 3-0. Joo, nyt lähti kyllä tässä erässä niinku homma valumaan niinku aivan väärään suuntaan Tanner Visenin kannalta, että näyttää vaan niinku entistä vahvemmin tällä hetkellä, että Parasite tulee tämän matsin lopulta viemään ja Tanner Visenin tarvii jotain eväitä keksiä, että saisi pelattua neljännen matsin tässä ottelusarjassa. Kampitus ja rangaistus ja Nikke Tukiaiselle, joten siitä vielä ylivoimaan se nyt tässä vaiheessa ottelu on enemmänkin kosmeettinen, voi vähän kaunistella lukemia siinä laittaa klassisenä pienenä tökkäyksen ja miestä jään pinta. Rännitys keskialueelta toiseen päätyyn ja 4 minuuttia enää ottelun on kolmatta rajalla. Tanovisioneja pitäisi 3 maalia onnistua tekemään ja tuntuu lähestulkoon mahdottomalta tehtävältä. Ja olin sitä sanomassa tuossa aikaisemmin ja Peeti Palonen vasteli Wengeristä. Eli jotenkin voisin kuvitella, että sillä hetkellä kun hän päästää sen syöttönapin irti, niin hän toteaa, että ei. Varmaan oli sellainen klassinen, että tajuaa ja nyt on komea kuvio ja Vattu kaventaa 3-1. Se on komea kuvio. Ja sieltä lähestulkoon 0-3 kiekkoa pistetään aivan ylähyllylle. Ja Vattukin iskee tämän sarjan toisena maalinsa kaiken kaikkiaan. Ja 14 maalinsa näissä pudotuspeleissä. Ja se on yksinkertainen kaunista ja tämän ei enää Finsere yllä. Ei joo, että siinä ei vedetty viivas pakki eikä mitään sen kummallisempi. Että pelattiin aika nopeasti viivaylityksen jälkeen se vetopaikka ja sillä niin kuin kiitos seiso, että siinä voisi olla vähän tuommoista pientä evästä, että miten saisi lisää niitä vetoja aikaiseksi. Tietysti vastustajan vastahyökkäykset varmaan hirvittää aika paljon Tannelmiseni tällä hetkellä. Joo, ja sitten siinä tulee ryntäyksestä vielä pikkarille rangaistus, joten se on ikään kuin viimeinen sinetti tälle ottelulle. Käy siellä kelaamassa X-Domina pystyy ja näin. Tämä ottelu, se on kyllä nyt Parasitein heiniä ja tässä on vielä ylivoimalla mahdollisuus vähän kaunistella lukemia ja katsoa, kun edellisessä ottelussa sen ylivoiman kanssa vähän taapersi, että miten tässä ottelussa numero 2 se ylivoima sitten toimii ennen tätä sarjaa 40%, joten siellä on ollut niitä kuvioita, Nikke Dängensä pyörittelee. Teemu X-Domi ja nyt on Laitinen läpi, tekeekö tästä alivoimalla? Laitinen tekee! Herranjesta sentään! Laitinen narrauttaa tämän sarjan toisen maalinsa ja hän tuo Tunnel Visionin maalin päähän alivoimalla. Siinä ensimmäistä kertaa oikeastaan nähtiin näissä matseissa se, että Parasite vähän piti kiekkoa tuolla hyökkäysalueella ja pyöritti ja vähän syötteli aika huolimattomastikin ja aika tommosen niinku rennyoloisesti siellä ja nopeasti hei se kuitti tulee, kun lähtee leikkimään. Et peli on 3-2 ja meillä on vielä minuutti peliaikaa ja mitä vaan voi tapahtua. Ja nyt Channel Visionilla on totta kai isku päällä. He jo luuli tuona rangaistuksen jälkeen, että tämä on menetetty peli. Ja nyt hän on pakko aika rohkeastikin hyökätä alivoimalla, koska he pelaa käytännössä koko loppuottelun alivoimalla, ellei Parasite maalia tee. Ja tietysti se tiedetään, että jos tästä maali tulee, niin sen jälkeen se on kohti ottelua. Kohti ottelua numero 3, 2-0, tappio asemassa, Benito. Benito. Ja kuluttaako tässä Parasite sitten nää lopun aikaa ja kyllä sieltä tulee seuraavaa kakkosta. Vai menikö boksi? Ja se meni flexi rikki, korjataan nyt sen verran. Joten ei sentään kakkosia vaan siellä käy vaan Wengeri toteamassa, että nyt on liikaa voima. Joo, lasimestarille hommia. Lasimestarille hommia. Vilupoika. X-Domi pelaa syvänä kautta, vilupoika Nikke Dänges eikä lähde edes laukomaan siinä. Nyt ei halua menettää Parasat kiekkoa ja nyt tulee Tunnel Visionä täysin lukuiseksi. Vielä yksi paikka, ei onnistu ja Benito saa
runtattua kiekona keskialueella. Sitten on Nikke Dangan, saa puolittain yksin läpi. Benu torjuu, siinä oli vielä se yksi iskun paikka. Channel Visiona tekee tästä ottelusta numero 2 vielä otteluna. Ensin ylivoimalla 3-1 ja vielä alivoimalla 3-2, mutta niin vain. Parasite tämän loppuna kestää, jos sitä kestämiseksi voi sanoa, kun hän pääsee pelaamaan ylivoimaa, mutta siinä oli ottelusarjana kannalta iso käännekohta. Kun tässä ottelussa pitkään Channel Vision ajoi takaa 1-0 tappioasemassa ja lopulta sitten yhden virheenä kautta lähti eskalaatio pyörimään ja se pyöri väärään suuntaan ja lopulta aika nopeeseen tahtiin vielä ne 2 ratkaisemaan maalia ja 3-0 tauluun ja sen jälkeen loppu oli vain taistelua. Joo, se oikeastaan niin kuin Channel Vision meinasi päästä tähän otteluun mukaan, kun Parasite pelasi vähän eri tavalla, kun se oikeastaan tätä koko ottelusarjaa muuten pelannut, että kun oli siinä ylivoimaa ja vähän oli semmoinen fiilis, että tässä voi vähän pelata aikaa ja vähän pyöritellä ja hoidetaan kello nolliin ja otetaan rennosti ja muutenkin, niin Channel Visionhan siihen tietysti ei suostunut vaan lähti karvaamaan sitä kiekkoa ja se kiekko lähtikin sit lavasta aika nopeasti ja sitten päästiin aika nopeisiin vastahyökkäyksiin. Et viimeinen tilanne taisi olla vielä niin, että sieltä kaveri pääsi jäähyltä ja kyllä olisi voinut siihen 10-15 sekuntia, mitä oli jäljellä, niin vielä ylivoimahyökkäyksen saada aikaiseksi, jos ei sitten olisi puolustaja, olisiko ollut X-Domi siellä, niin puuttunut peli. Että hyvin puolustettu ja ei tullut mitään se isompaa vahinkoa kuitenkaan lopulta. Kyllä, ja taisi olla sitten vielä, että Benito oli se, joka sen lopullisen tärkeänä tökkäyksenä teki siinä omana sinisen päällä. Ettei tuosta tullut dramaattista 3-3 tasoitusta, koska siitä 3-3 tasoitus on helppo näin jälkikäteen ikään kuin maalailla. Ja tämän jälkeen jatkoajalla vielä vaikka voitto. Sarja yhtäkkiä yhteen aivan eri sarja. Nyt se on 2-0, joten pienet on marginaalit sitten kuitenkin lopulta. Ja jokainen tilanne täytyy täysillä vetää loppuun asti. Nyt on kuitenkin aika jälleen kerran vetää hetki happea. Palataan hetken kuluttua takaisin ja sen jälkeen tämän sarjan ottelua numero 3 kohti. Ja niin kuin tiedetään, Parasite johtaa Television vastaan tätä sarjaa 2-0 ja se tarkoittaa sitä, että seuraavassa ottelussa tässä välierä-sarjassa on ensimmäistä kertaa katkon paikka. Kato, tonne no. Pidäs. Onpa vaikeet. Suoja tuohon ja... Kiis. Näin se oli ihan nättiä niin kuin oikeasti pelattu. NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu eSillä 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Älä missaa Espoon e-hockey Openin finaalitapahtumaa lauantaina 13.4. kauppakeskus Ainoassa. Tule seuraamaan jännittäviä 4-4 matseja ja kokeilemaan itsekin NHL 24 peliä. Vapaata pelaamista on tarjolla aamusta asti ja turnauksen finaalit alkavat noin 13.30. Nähdään Ainoassa ensimmäisen kerroksen infopisteen vieressä. Tapahtumaan on vapaa pääsy.
NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu eesillä 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Kato, tonne noin. Pidäs. Onpa vaikeeta. Suoja tuohon ja... Kiis. Tää se oli ihan nättiä niinku oikeesti pelattu. Tervetuloa takaisin. Kulttiottelu numero 3 välierät käynnissä EHOKI SM 2024 ja ensimmäistä finaalijoukkuetta etsitään tänä iltana. Niinhän sitä sanotaan, että torstai on toivoa täynnä, mutta kysymys kuuluu Iiro Kalli, että kuinka paljon sitä toivoa on vielä Tunnel Visionin leirissä, kun Parasite johtaa tätä sarjaa 2-0? Se on aika hyvä kysymys, Julius. Toden totta tähän kohtaan iltaa, että... Aika niinku tummia pilviä on tällä hetkellä Tunnel Visionin yläpuolella mun mielestä. Et ei nyt mitään niinku kovin ihmeellisiä suorituksia ole kuitenkaan tähän mennessä saanut aikaiseksi. Ja se, että sekin hyvä painostusjakso, minkä ne tuossa toisessa matsissa saivat, niin sitten lopulta kävi niin, että tuli pikku lapsus ja kaveri pisti pelin 2-0 ja karkasi meni menojaan. Että nyt tarvitsisi jotenkin saada vaan se viisikko Parasaitilta rikottu ja saada nopeammin laukauksia, laadukkaampia laukauksia, kaverit perään ja maalin kulmaa sitten riparit sisään, että jotain semmoista vähän vikkelämpää tarvitaan mun mielestä. No, jos sitä vikkelyyttä haetaan, niin nyt se kolmas peli lähtee liikkeelle ja se tarkoittaa sitä, että nyt on pakko Tunnel Visionin enää voittaa tämä ottelu tai muuten. Parasite etenee ensimmäiseksi finaaleihin 2024 ja saa sieltä sitten myöhemmin omana vastustajansa, mutta sinne on vielä matkaa, nimittäin yksi voitto täytyy ottaa kolmella täpällä tuonne oikeaan yläkulmaan ja pääsee jatkoon ja siellä on kaksi valkoista täppää ja Parasiteilla nytkin kiekko käy siellä jopa lähestulkoon maali viivalla, mutta vielä pystyy Benu tämän torjumaan. Nyt tulee Tunnel Visionin hyökkäys alueelle vilupoika. Nikke Dangas, Benito, vattuu, pikkari, Wengeri. Ja rangaistus on tulossa. Nyt alkaa Tunnel Visionin kannalta kyllä parhaalla mahdollisella tavalla. Ottelu numero 3, koska Nikke Dangas lähtee rangaistusaitioon. Ja näin ollen Tunnel Visionille sauma painaa tämä peli 1-0. Ehdottomasti, ja se, että tarvii kuitenkin vielä muistaa, että Tunnel Vision ei kertaakaan tätä ottelusarjaa ei ole ollut johdossa missään kohtaa, että se avausmaali voisi kyllä sitä peliä avata aika paljonkin. Se on erinomainen huomio, ei vielä avausmaalia Parasitelle kahdessa aikaisemmassa ottelussa, Wengeri. Ja muutenkin se maalin tekeminen varsinkin edeltävässä ottelussa oli äärimmäisenä tuskaisaa nyt X-Domi. Hukkaa kiekon aika pahassa paikassa. Siihen pääsee Tombo väliin ja pientä paikanvaihto. Peli ja loistava ohyri, mutta Finansere torjuu ja nyt on kyllä melkoista kynäilyä ja se kynäily. Se kostautuu Parasitelle ja näin se avausmaali tulee. Ja se on pikkari, joka iskee tämän pudotuspelisarjana toisen maalinsa. Näiden pudotuspelienä vasta neljännen maalinsa. Ja näin ollen. Tunnel Vision tekee sen ensimmäisenä maalina ja on ensimmäistä kertaa johtajana pallilla tässä sarjassa. Joo, siinä tuli nopea laukaus viivasta ja siinä sai Benito otettua kyllä irtopalat lapaan, mutta kävi niin kuin mulle yleensä, kun pelaajat on liian isot sormet ja on kaikki nappaimet pohjassa samaan aikaan. Ja tuli joku ihme kärkiveivi siihen ja siitä vei sitten pikkari kiekon lavasta ja kävi iskes kiekon verkkoon, että virheet on aika merkityksellistä. Ja vilupoika, Benu ottaa todella tärkeänä torjunana, siinä olisi vilupoika heti seuraavasta hyökkäyksestä iskenyt yhteen, niin se olisi ollut kyllä aikamoinen mood killeri. Tunnel Visionin kannalta Nikke Dangles, Benito. Kiekon kanssa hyökkäys alueelle nyt menee vähän puskemiseksi ja todella mielenkiintoista on kyllä nähdä nyt Parasite ensimmäistä kertaa tässä sarjassa niin, että he ovat taka-ajajana paikalla, että kuinka se kasetti kestää ja kuinka hyvin tässä sitten puolestaan Tunnel Visiona pelaa. Nyt he ovat johtoasemassa ja he saa sen ikään kuin rennon letkeänä fiiliksenä vetää tätä peliä eteenpäin paitsio. Ja se on kyllä videopelissä
tai videopeleissä ylipäätään, ja kun puhutaan varsinkin NRistä, niin jotenkin tuntuu, että se johtoaseman saaminen, niin oli sitten pelaaja minkä tasoinen tahansa, niin yllättävän paljon se kuitenkin rentouttaa sitä peliä. Toki tämä on ihan perinteisikin urheilun puolelta tuttua, mutta sillä on jännä mentaalinen vaikutus. Paljon tuolla taululla lukee. On joo, ja kyllähän se tietysti on aina helpompi hajottaa kuin rakentaa, että tässäkin se puolustaminen ja vähän varman päällä ottaminen, niin on se huomattavasti semmoinen mielekkäämpi ja helpompi vaihtoehto, kun lähtee hienoja maaleja rakentelemaan noinkin kovan joukkueen maalin taakse, maaliin kuin paras. Kyllä, ja täytyy muistaa, että Parasite ei tuossa edeltävässä ottelussa tehnyt kuin ainoastaan yhden maalin ensimmäiseen, mitä nyt siinä oli pelattu 50-55 minuuttia suurin piirtein, kun se tuli se aikamoinen show, kun ensin Wengeri antoi harhasyötön ja sitten vielä jälkitilanteesta tuli se 3-0 tilanne, joten ei se Parasitillekaan nämä maalineen tekeminen edeltävässä pelissä sitä kaikista herkullisinta työtä ollut, vaan kyllä sielläkin hän joutui tekemään aika paljon töitä ja lopulta se ratkaisu tuli vasta aika kammottavakin virheen kautta. Eli siihenkin nähden nyt todella mielenkiintoista nähdä, miten Parasite tähän huutoon vasta. Joo, kyllä se joukkueiden ero tai välimatka, niin kyllä on kaventunut koko ajan, mitä pidemmällä on menty sarjassa. Että te nähdään tässä nyt, tässä matsissa, että nyt tällä hetkellä mennään jo Tunnel Visionin komennossa, että miten lopulta sitten käy. 2-0 on sarja. Ja koska Tunnel Vision ottelua johtaa, niin jokaisena pelaajana elekielestä näkee kyllä sellaisena todella rentoutuneena pelaamisena mallin. Ja puolestaan Parasiteilta nyt tulee jatkuvasti sellaisia virheitä ja ratkaisuja, mitä ei aikaisemmin tässä sarjassa ole nähty. Esimerkiksi tämä pitkä kiekko oli vain semmoinen heitto ikään kuin ei kenenkään maalle. Ja lopulta kiekko pitkänä päätyy. Eks Jomi? Ilu poika, Nikke Dangan saa voittaa sinisenä. Nyt pääsee Parasite hyökkäysalueelle, mutta ei ole apuja. Ei ole apuja Nikke Dangasille, joten hänen on pakko pakitella takaisin keskialueen puolelle. Ja kohta on enää kakkonen jäljellä otteluna. Avauserää nyt tulee Nikke Dangasaa, mutta syöttö menee harakoille. Ja taas Parasite hakemaan kiekko omalta alueelta. Rentous puuttuu. Teemu Y. Nikke Dangas keskustana kautta. Hyvin laitinen puolustaa. Kääntää nopeasti vastaan. Vattu Y. Rännittää maalin taakse ja pikkari painaa jo toisena täällä peliin. Se on kolmas täällä sarjaan ja hän on painanut tähän sarjaan enemmän maaleja kuin aikaisempiin sarjoihin yhteensä. Joten nyt on pikkari liekeissä ja näin se on, että Tunnel Vision johtaa tätä ottelua 2-0. Ja näin se avausmaalinen merkitys, se korostuu tässä ottelussa numero 3 ja Tunnel Vision on todellakin kaksin käsin ratissa kiinni. Joo, siinä pelattiin taas aika nopea hyökkäys, ettei ihan hirveän montaa sekuntia tuolla Parasite hyökkäysalueella vietetty. Ja saatiin tuommoinen aika nätti ja nopea kuvio aikaiseksi siitä kiekkomaaliin, että ei se ihan hirveän montaa sekuntia lopulta vaadi, että siellä hyökkäysalueella ollaan, kunhan saadaan tilanne rakennettua ja kiekkoverkko. Pikkari painaa kaksi perättäistä maalia. Ja näin Tunnel Vision johtaa ottelua numero 3-2-0. Ja Iiro, jos nyt mietit tuota pelillistä antia tässä kolmannessa ottelussa, niin jos otetaan pois laskuista se avausmaali, niin oliko tuossa jotain muuta erityistä, mikä paino itselle tavallaan mieliin, vai oliko vain ihan puhtaasti nyt tilanne se, että se avausmaali, niin sillä on näinkin suuri merkitys, että sitten lopulta Tunnel Vision koko paketti aukeaa. Niin se voi olla, että se tietysti tässä niin kuin ei nähty niitä vastahyökkäyksiä, mitä ollaan nähty aikaisemmissa otteluissa, että olisi Tunnel Vision antanut, ja jotenkin tässä nyt ei Parasite ehkä niin nopealla jalalla ollut liikkeellä ja ei pyrkinyt niitä hyökkäyksiä päättämään niin nopeasti, että selkeästi se avausmaali jonkunnäköisen suhdanteiden vaihdon on tehnyt.
2-0 on taululla. Ja nyt ollaankin yhtäkkiä siinä tilanteessa, että on, jos Tunnel Vision tekee seuraava maali, niin sillä on todella hyvin tämä peli näpeissä, mutta tietysti 3 ottelua pitäisi voittaa putkeen. Sekin on raju tosiasia Tunnel Visionin kannalta, 1 voitto ja jälkeen taas tappio, niin se ei paljon lämmitä. Antaa sellaisen pienen lämpimän henkäyksen ja hönkäyksen sinne joukkueen itseluottamuksen suuntaan, mutta se onkin sitä myöden siinä. Teemu. X-Domi. X-Domi kiekon kanssa hyökkää sinisenään päällä, leikkii kiekona kanssa. Wengeri kääntää takatolpille. Vilupoika on kuitenkin hereillä. Benito. Vattuy. Vattuy kiekona kanssa. Virtanen. Pelamaalina taakse. Pikkar. Laitinen. Laitinen vetää. Nyt ottaa Finser isona torjunnan. Nikke Dangles. Nikke Dangles vedetään jään pintaan. Ei rangaistuksia. Vattuy. Laitinen. Ja näin. Television ottaa näitä ihanaa korostettuja puolihitaita lähtöjä kiekokontrollina kautta, ja se varmasti aiheuttaa lisää tuskaa, ja Vattuhan painaa tämänä pelinä 3-0. Johan on markkinata, Parasite on isketty kyykkyynä tässä kolmannessa pelissä, ja pieni on kulma, ja siinä yrittää seistenä Finser tätä pysäyttää, ja sieltä se menee kainalosta. Joo, siinä nähtiin taas sama kuvio, mikä taisi olla siinä ylivoimalla. En muista, oliko taisi olla viime matsissa, minkä Tunnel Vision teki. Ja tosta selkeästi on löytynyt nyt se kolmista. Saadaan maaleja tehtyä, ja taas oli tommonen samanlainen nopea hyökkäys, että mentiin laidasta sisään ja maalin takaa syötettiin tonne. Tällä kertaa se meni viivaa, ei keskustaa, mutta siitä saatiin pelattu jatkotilanne ja kiekko nopeasti maaliin. Niin näin se vaan, nopeutta kun saadaan hommaa, niin rupee tulos tulee. Wow, 3-0 on taulussa, ja näin Tunnel Vision on ilmoittautunut tähän sarjaan mukaan. Nyt on Parasitella kyllä melkoinen työ kiivetä tässä ottelussa tasoihin. 3 maalia pitäisi pystyä tekemään, toki puolet pelistä on jäljellä. Venu ottaa isoja torjuntaa, Nikke Dangles Vattuy. Kiekon kanssa keskialueelle X-Domi. Wengeri, Nikke Dangles hyvä katko, Benito, Teemu Y. Nikke Dangles antaa painetta, niin antaa myöskin Benito. Wengeri hoitaa tyylikkäästi kiekon ylös tuonina paineen alta. Näin Vattuy, Laitinen takaisin, Vattuy ylös, siihen pääsee kuitenkin Benito väliin. Teemu Y, vilupoika, nyt liikkuu kiekko nätisti, vilupoika maalina taakse. Vilupoika vedetään pystyyn, X-Domi nyt on tutun näköistä Parasitea tämä kiekon liikuttelun kannassa, ja sitten ne vedetään siellä miestä nurin ylivoimaa tulossa, se 40 pinnan ylivoima ennen tätä ottelua, ja mikä torjunta! Herranjestas sentään, Benu napsii tämän kiinni ylivoimaan, sieltä tulee, ja edellisen kerran kun Parasite palasi ylivoimaan, niin sieltä iskettiin kiekko alivoimalla Parasitein verkkoon, ja siinä X-Domilta hyvää haastamista. Ja tämän ottelun käännekohta. Ottelu on puolessa välissä ja Parasitelle ylivoima. Ylivoima, joka on vähän tökkinyt tässä sarjassa. Teemu, X-Domi. Teemu hakee ohyri ja Benu torjuu tämän. Tyylikäs haku, mutta näillä ei ole ollut tämä Benu yllätettävissä tässä ottelusarjassa, vaan nämä hyvää peliä kyllä pelaa Benu, ja hän pitää Tunnel Visionin 3 maalin etumatkalla. Joo, nyt on kyllä niin selkeästi vaaran paikat Tunnel Visionilla, että on Parasite selkeästi tuota karvausta nostanut, on tosi paljon aggressiivisempi tuolla, että nyt tarvii niin pitää ajatus kasassa ja luopua siitä kiekosta ajoissa, että muuten kyllä kerjää itselleen todella pohjo ongelmia. Ja tässä nyt nähtiinkin oikeastaan, että heti sen 3 maalin jälkeen niin pitkä mylly, siinä saatiin niin kiekko karvattu useamman kerran itselleen takaisin, ja sit vielä niin palkinnoksi saatiin ylivoima, että nyt voi peli ruveta kääntymään, jos saadaan Parasitein maali. X-Domi vetää, Benu torjuu. Nikke Dangles, X-Domi vetää, Benu torjuu. Nyt on sama laulu koko ajan. X-Domi
Ekstomi etsii syöttösuuntaa. Teemu hakee ohyria ja tämä kimmahtaa lopulta Sanovisionin ja pelaajista pääty verkkoon. Ja näin peli katko aloitussa jää kuitenkin nää totta kai sinne Sanovisionin päätyyn ylivoima. On vielä puolet jäljellä ja kyllä tässä on ihan selvästi yrittänyt suoraviivaista. Parasite tuota omaa ylivoimapeliä, näin 45 sekuntia näin ylivoima-aikaa jäljellä. Tämä ylivoima alkaa kuivumaan kasana. Teemu Vilu poika keskustaan. Kiekko ei mene keskialueelle. Teemu Ekstomi kaventaa, hakee poikittain syöttöjä. Nämä nyt lukee hyvin. Tällä kertaa Tombo on välissä. Ja näin on Channel Vision tämän alivoimana kestänyt. Ei vieläkään ylivoimalle onnistumista Parasiteille. Ja kunhan se ylivoima oli punakynällä laitettu ylös ennen tätä ottelusarjaa, että se Parasiteilla toimi, niin nyt se toimiva on ollut vähän vähemmän toimiva ja ennen kaikkea nyt Akilen kantapa siinäkin määrin, että kaveri on iskenyt enemmän kiekkoja verkkoon kuin itse, kun on ylivoimaa pelannut. Ekstomi, Ikkädängäs keskustaan, hyvin miehittää. Tunnel Vision keskustaa jatkuvasti, tämä päättyy paitsiona, mutta kyllä nyt Tunnel Vision on tämän pelinä lukenut aika hyvin, varsinkin tuossa alivoimalla he pelasivat aika pientä neliötä ja jätti tavallaan sen poikittaisyötön vapaaksi. Ja just kun se poikittaisyötö lähtee, niin sitten nämä haistetaan se. Ja toki siinä on se riski, että jos se perille menee, niin sitten ollaan nesteessä, mutta toisaalta nyt on katkaistu ja parhaimmassa tapauksessa pääsee ylivoimahyökkäykseen. Ekstomi vetää irtokiekko Benitolle. Teemu Y, 4 minuuttia, toista erää jäljellä. Ja kyllä tässä nyt Parasite sen maalina tarvitsee. Benito ei mene vieläkään. Vattu selvittää pikkari. Nyt olisi jopa hattutempun hakemista. Vattu, Teemu Y. Benito. 2,5 minuuttia enää otteluna toista eräällä. Nicke Dangels harhauttelee Ekstomi. Nicke Dangels pelaa viivaan Ekstomi. Nicke Dangels. Benito. Benito laukoo pienestä kulmasta Nicke Dangels kakkoskiekkoon. Viimeinen peliminuutti lähtee hetken kuluttaa toisesta erästä käyntiin. Tunnel Visionin kannalta tärkeä hetki. Kestääkö vielä? Kestää. Nyt alkaa olemaan jo aika lähellä myöskin Parasite ja sitä maalia, mutta ei mene vaan. Niin vain pystyy Tunnel Visionin puolustus kestämään nämä tilanteet. Vielä viimeinen paikka. Pikkari pelaa kiekkoa syvänään. Peliaika loppuu keskenään. Tästä ei kyllä enää Parasite maalia tee. Ja näin kun 2 erää on pelattu, niin Sanovisioni johtaa tätä ottelua 3-0 ja siinä oli tärkeät hetket otteluna toisessa erässä ja näin Sanovision kesti. Joo, siinä sai kyllä Parasite paikat, että se ylivoima oli siinä semmoinen hetki, että siitä kun olisi saanut maalin rakennettua, niin peli olisi ollut 3-1 ja selkeästi se nyt se sama drive kuitenkin edelleenkin Parasitella on, että aika aggressiivisia on tuolla hyökkäyspäässä eikä sen kolmannen maalin jälkeen, niin Tunnel Vision on ihan hirveästi saanut mitään aikaiseksi, että tämän koettelemuksen nyt kun pystyy selviytymään siitä, niin tästä voidaan niin kuin saada ottelusarja 2-1 ja lähteä keskittyä 4. peliin. Näin se on, mutta vielä on 1 erää tätä peliä jäljellä ja Tunnel Visionilla on kaikki saumata venyttää tämä 4. peliin, mutta se vaatii sen, että tuossa otteluna 3. erässä täytyy nyt kyllä kestää se sama myllytys, mitä tässä on toisessa erässä näet. Joo, ja siinä tuossa itse asiassa nähtiinkin, että erä viimeiset vedot, mitä siinä oli, niin oli aika sinistä, että taisi 10 veto olla siinä erässä. Parasiteilta eikä Tunnel Visionilla ollut yhtään välissä, että aika yksipuolista oli niin sen 3. maalin jälkeen. Vilupoika, Nicke Dangels ja nyt 1. kymppi on tärkeää, koska uskin nyt Parasite jälkimmäiselle kympille 3 maalia iskee, vaikka toki tässä ollaan nähty heiltä aikamoisia maaliryöppyjä tämän sarjan aikana, niin nyt on kyllä Benulla iso työ, että hän saa pidettyä Parasitina 3 maalina takaa jo asemassa vielä tuonne jälkimmäiselle kympille. Se 1 maali nimittäin voi aukaista tuota pakettia aika paljon, niin kuin ollaan tässä nähty, että kun se maali syntyy, niin siinä tulee, että no niin, näinhän niitä tehdään, ja se itseluottamuspuusti on melkoinen, ja vielä kuitenkin Tunnel Visionia selvittää. Tombo. Kiekko keskialueelle, Ekstomi punnertaa sieltä väkisin ja 2 pelaajan välistä, Pikkari kiertää kartaa, saa pelattua kiekon maalin eteen, ja siellä on ainoastaan Benito, Teemu Y pelaa. Kohti hyökkää sinistä, siihen pääsee kuitenkin näitä Tunnel Visionia ja Poppoa väliin, ja Laitinen.
Ekstomi. 15 minuuttia enää otteluna kolmatta eräjällä. Kyllä tässä alkaa kiistatta tuoksumaan jo ottelu numero 4, mutta katsotaan nyt vielä tämä viimeinen 15 minuuttia. Onko tässä Parasitella jotain ässiä hihoissa, mitä pystyisi vielä kikka kakkosia käyttämään. Teemu Y punnertaa maalin eteen ja sieltä tullaan nämä mailat pitkänä. Benito, Nikke Dangelsa vielä saa suojattua kiekonan Teemu Y. Levittää Ekstomi, vetää. Irtokiekko, vilupoika, Nikke Dangels. Teemu Y nyt liikkuu kiekko nätisti, mutta jälleen kerran keskustassa on niin paljon porukkaa ja sitten vielä Nikelle rangaistus. Taitaa olla kolmas vai peräti neljäs kakkonen ja Nikelle tähän sarjaan. Ja se on kyllä Parasitin kannalta raskas kakkonen. On jo, että siinä selkeästi vähän niin kuin odoteltiin, että olisi se syöttö siihen Nikelle tullut keskustaan, mutta kiekko jäi jonnekin matkalle ja siinä taisi olla vähän vetonappuloja ja muutakin pohjassa, että käytiin lanaamassa sitten lähin kaverin maihin ja siitä sitten jää. Benito, Teemu Y. Teemu Y kiekon kanssa hyökkää alueelle, Benito. Ja nyt alivoimallakin Parasite hakee sitä maalia ja se käy siellä. Maaliviivana tuntumassa Benu pystyy torjumaan ja siitä alivoimalla kavennus ja me tiedämme minkälaisen paineen ja se aiheuttaa vattu. Ja nyt on paikka lyödä. Channel Visionalle tämä peli pakettiin lopullisesti. Laitinen tästä 4-0 ja sen jälkeen kyllä uskallan sanoa, että Ides Parasite ei siitä sillasta nouse. Finnsere yrittää laittaa kiekonan peliin X-Domi kiekkoona. Ja näin viimeiset alivoimasekunnit Parasite kuluttaa arvokkaasti ja painaa kiekona toiseen päätyyn. Ja näin Parasite roikkuu tässä ottelussa vielä tuloksessa kiinni. Toki sarjaahan hän johtaa. Nikke Dangels, Teemu Y. Benito, Teemu Y. Teemu Y vetää ja hieno blokki. Siinä on pikkarilla maila ulkona ja suoraan siihen mailaan Parasitein puolustaja iskee kiekona Nikke Dangels, Benito. Ja nyt siellä on kaksi pelaajaa paitsi, jossa vilupoika. Vilupoika, Benito hakee siihen keskustaan ja syöttää. Ja kyllä nyt on lukenut hyvin. Täällä on visiona tuon Parasitin pelikirjan. Hän yrittää väkisinä puskea siihen keskustaan. Ja silloin kun se onnistuu ja ne saa pelattua sinne 2-3 pelaajaa sinne keskustaan ja sitten kiekon sinne, niin se on aika toivotonta puolustaa. Mutta nyt Täällä on visiona on ihan selvästi puolustanut sen pois. Joo, ja siinä on myöskin toi kun omat pelaajat niin on tuolla kuitenkin puolustushommissa ja se ei tule niin vastahyökkäyksen muodossa toi pakotus tuohon keskelle, niin siellä on aika paljon enemmän kavereita sitä hommaa niin katkomassa. Kolmatta erää jäljellä, enää vitonen ja ottelua numero 4 kohti tässä mennään. Tunnel Vision, nyt uskallan kyllä sanoa, että Tunnel Vision tämän sarjana kaventaa 2-1. Parasitella ei enää sellaisia eväitä ole ollut ja Tompo vielä käy iskemässä ikään kuin pisteen niin päälle. Neljäs ottelu tulee, joten se on nyt sitä myöden selvä. G3 tullaan merkitsemään Channel Visionille, joten ensimmäistä kertaa näiden joukkueiden historiassa, kun puhutaan FCL:stä, niin ei mennä lumierällä jatkoon. Poikkeussääntöä, jos näin voisi sanoa. Joo, onneksi meillä nyt on vielä se avausmaalin tekijä voittaa aina peli, että on jotain, mitä voidaan jauhaa, ettei ihan kaikki jargoneet viedä. Sekin on totta. Ekstomi, ja kyllä toi avausmaali ja johtoasemassa pelaaminen, se sopii molemmille joukkoille, eritoten Channel Visionille, joka saa jäädytettyä tuota Parasitina peliä, ja Parasite on jäämässä nollille. Sekin on kyllä melkoinen tempo, että tällainen joukkue, kun nämä Parasite saadaan nämä pelattua nollille. Se on kovaa työtä. Channel Visionilta Teemu Y, Ekstomi, ja vielä on tulossa yksi rangaistus, ja tässä olisi paikka sitten ylivoimaa saada myöskin kuntoon. Sieltä yritetään odottaa, että Finnsere pääsee myöskin kentälle omana kenttäpelaajansa kanssa. Hän on päässyt luistelemaan vaihtoonaan. Se on kovin tuskallista tässä pelissä sillä maalivahdilla sinne luistella, kun on tuntuu, että ei se liikahda minnekään. Nyt saadaan tämän rangaistus vielä täytäntöön, mutta
Se on nyt fakta, Iiro, että neljäs peli nähdään ja melkoinen bounce back selkäseinään vasten Channel Visionilta ja kyllä se avausmaali nyt lähti tätä ottelua viemään eteenpäin. Joo, pikkarisen taisi sitten tehdä sen ja näytti ottavan vielä ottelun ehkä viimeisenkin tilastomerkinnän, että otti siitä nätin hypyä jäähy itselleen, mutta joo, toden totta, niin kyllä se avausmaali niin selkeästi lähti niin kuin viemään tätä ottelua eteenpäin ja sitä myötä niin ei ole kyllä Parasite ihan hirveän hyville paikoille päässyt ja se, ne kerrat kun on päässyt, niin sitten taas Venu on kyllä hoitanut erinomaisesti. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella Parasite jää nollille ja Laitinen pistää siitä vielä komealta veivit, on kyllä upea viimeistely ja se on toki stick droppi ja se on vain ja ainoastaan kosmeettinen isku. Mutta se korostaa sitä, kuinka hyvänä pelinä pystyy Channel Vision iskemään tähän katkon paikka. Joo, se on kyllä. Ja siihen saatiin vielä itse asiassa maalivahdille syöttöpisteet, toi toinen syöttäjä. Et siinä oli niin kuin alakerta oikein kunnolla edustettuna siinä maalissa. Herrekyyd, 5-0. Ensimmäistä kertaa tällä kaudella Parasite jää nollille ja samalla Channel Vision kaventaa tämän sarjan 2-1. Kova temppu, että se että kuitenkin aika vaikeet oli Channel Visionilla 2. matsissa ja se miten tähän peliin lähti ja sai se avausmaali ja sitä kautta niinku onnistumisia ja vähän hyvää fiilistä ja luottamus takas, niin sitten taas niinku samassa mitassa niin Parasite itse luottamus katosi sen Siljan tien, että sai kyllä hyvää myllytystä ja paineistusta, mutta sitten se kuitenkin nopeasti, kun sitä tilaa saa siellä hyökkäyspäässä, niin se menee siihen syöttelyyn ja hieromiseen. Ja kun 5 kaveria puolustaa hyvin, niin sitten kun niitä kiekkoja tuohon keskustaan yrittää syöttää, niin se on aika vaikeaa. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Parasite käsittelee tämän kyseisen tappion ja ennen kaikkea sen, että he ovat jääneet ensimmäistä kertaa nollille tällä kaudella. Ja kun mietitään ihan puhtaasti tämän kauden otantaa, niin kerran heidät on jätetty 2 maalina. Tämä oli siis tuo viimeinen peli Heimoa vastaan, joka päättyi jatkoajalla 2-1. Eli Heimo sai pidettyä silloin Parasitein 2 maalissa, mutta nyt ensimmäistä kertaa nollille. Miten tuohon edeltävään vähän heikompaan maalintekopeliin Parasite sitten lopulta reagoi, niin oli tämän sarjan ensimmäinen peli ja se ensimmäinen erä, joka oli melkoista maali ilotulitusta. Niin nyt on todella mielenkiintoista nähdä, että nähdäänkö Parasitilta erinomainen ensimmäinen erä tuohon seuraavaan peliin vai tuleeko tässä ensimmäistä kertaa tällä kaudella jäätymistä kuitenkin uuden tilanteen edessä? Niin, ja kyllä siinä oli kuitenkin siinä toisen matsin lopulla nähtävissä vähän semmoista ehkä pientä leikittelyä, ja vähän ajateltiin, että se homma nyt tästä niin kuin itsellään niin kuin menisi maaliin, että kuitenkin siinä ylivoimatilanteessa vähän huolettomasti piti sitä kiekkoa, ja sitten Channel Vision teki se yhden maalin, ja meinasi vielä päästä yhden kerran uudelleenkin siinä kolmannen erän lopulla niin ylivoimahyökkäykseen, että olisi voinut päästä tasoittaa, ja ehkä vähän jatkuvaa tämä, että nyt kolmanteen matsiin Channel Vision teki se avausmaali ja lähti viemään peliä ja sitten niin kuin, Parasitelle ei ollut oikeastaan eväitä siihen vastata, että nyt ehkä tarvii se ensimmäisen ja toisen matsin, niin peli löytää heidän uudelleen. Se on totta. 4. matsi, se tulee tähän sarjaan kuin tuleekin ja nyt lähdetään selvittämään sitä, että tarvitaanko mahdollisesti jopa 5. Se olisi kyllä yksi kaikkien aikojen bouncebackkeja tuon ensimmäisen aika vaikeankin pelin jälkeen ja siihen vielä se toinen peli. Mutta kuten tuossa Iiro sanoi, niin vielä loppukanettina ehkä tähän ennen taukoa, niin kyllähän Parasite on sen alun jälkeen pikkuhiljaa hiipunut. Tai toisaalta voidaan sanoa, että Channel Vision on parantanut koko ajan peliä, eli he on löytänyt niitä keinoja pärjätä Parasitelle, pitää heidät poissa maalintekopaikalta, löytää itselle maalintekopaikkoja, tehdä maaleja, estää maaleja ja nyt tietysti viimeinen peli täydellinen näytös ja 5-0 taulu, joten todella mielenkiintoiset asetelmat tuohon otteluun numero 4, mutta tässä vaiheessa pieni happihyppely ja sitten kohti ottelua 4 ja kuka tietää, mitä se tuo tullessa. Kato, tonne no. Pidä se. Onpa vaikeet. Tuohon ja tuohon ja. Kiis.
Tää olisi ollut ihan nättiä niin oikeesti pelattu. NHL 24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu ESL 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Älä missaa Espoon e-hockey Openin finaalitapahtumaa lauantaina 13.4. kauppakeskus Ainoassa. Tule seuraamaan jännittäviä 4-4 matseja ja kokeilemaan itsekin NHL 24 peliä. Vapaata pelaamista on tarjolla aamusta asti ja turnauksen finaalit alkavat noin 13.30. Nähdään Ainoassa ensimmäisen kerroksen infopisteen vieressä. Tapahtumaan on vapaa pääsy.
NHL24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittaudu ESL 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin! Kato, tonne noin. Pidäs. Onpa vaikeeta. Suoja tuohon ja... Kiskis. Tää ois ollu ihan nättiä niinku oikeesti pelattu. Näin, tervetuloa takaisin. Kohti ottelua numero 4 mennään. SM-välierät 2024. Televisionin ja Parasitein välillä. Parasite siis entinen H-Retsä. Ja Parasite otti kaksi ensimmäistä ottelua nimiin. Se johti tätä sarjaa 2-0, mutta siinä kaikista tärkeimmässä hetkessä, kun tämä sarja oli ensimmäistä kertaa katkolla, niin Tunnel Visionilta melkoinen parannus, ja ennen kaikkea he sai sen avausmaalin, ja se avausmaali lähti viemään tavallaan tuon ottelun numero 3 tarinaa Tunnel Visionin kannalta oikeaan suuntaan, ja nyt varmaan aika lailla samat sävelet, se joka sen avausmaalin tekee, niin todennäköisesti ottaa ottelun hallinnan itselle. Joo, samaa mieltä, että en usko kuitenkaan, että tässä nyt ihan varmaan samanlaista hulivilkiakkoa tullaan näkemään kuin kahdessa ensimmäisessä matsissa, että vähän rupesi mun mielestä viime matsissa rauhoittumaan, että Tanner Vision pelasi aika paljon kuitenkin tiukemmin joko aikaisemmin. Ja nyt kuitenkin on isot panokset tällä hetkellä, niin varmaan molemmat joukkueet vakavoitu. Kyllä, ja tietysti Parasite tietää, että nyt tästä ei parane tappiota ottaa, ja ottaa kuitenkin rangaistuksena, joten tämä alkaa aivan samalla tavalla kuin se edeltävä peli. Ylivoimalle heti tähän ottelun avauserana kärkeen estämisen rangaistus. Tällä kertaa se ei kuitenkaan ole Nikke, vaan se on vilupoika, joka lähtee rangaistusaitioon, mutta ihan identtinen alku. Joo, ja hyökkäys päässä, ja nyt tarjotaan taas sankarin viittaa Tanner Visionille, että olisiko se pikkari taas, ketä räväyttää kiekon reppu. Benito. Ja lähteekö Parasite jopa alivoimalla hyökkäämään? Nikke Dangles räiskäisee kiekona toiseen päätyyn, joten nyt siinä Parasite on kyllä omalta läksynsä tehnyt. He eivät lähde leikkimään voitolla tai tilanteella. Saman tien kun kiekko saadaan haltuun, niin varma syöttö ja sen jälkeen vielä varmempi purku, joten tässä nyt kyllä pelataan ihan voittavaa lätkää näköjään. Joo, ei mitään ylimääräisiä riskejä hirveästi oteta, että se tietysti, että se, jos peli hävitään tässä ensimmäisellä kympillä, niin se on aika huono juttu. Se on juuri näin. Hyvä syöttö vielä painottamalle puolelle, ja nyt siellä vähän jopa kyttäillään. Teemu Y. Ex-Domi. Vilupoika. Benito, kiekon kanssa hyökkäys alueelle. Benito, hyvää syöttävällä Teemuille, mutta Teemu Y laukaisi ja puuttumaan. Tombo menettää kiekona Teemu Y. Nyt on melkoista kamppailua. Teemu Y, ja hän painaa vanhanaikaisella näiden pudotuspelien kuudennen maalinsa toisena tähän kyseiseen sarjaan. Ja Parasite siirtyy tässä ottelussa 1-0 johto. Uhuh, aika kova tulee tällä hetkellä Parasite päälle. Tässä nähtiin vähän samainen tilanne, kun ollaan tässä nyt nähty pitkä ottelusarja, että hei, karvaa niin tosi aggressiivisesti. Ja timmentiin kahdella kaverilla päälle ja saatiin Tompolta kiekko pois kulmassa ja siitä vanha-aikana ja kiekko maaliin. Kova duuni ja tosi kova paine, että riskejä kohtaa, niin välillä tulee tulosta. 1-0 ja nyt... Katsotaan, onko se avausmaalinen merkitys todella niin suuri ja miten tämä vaikuttaa Tunnel Visionin pelaamiseen. Tuossa käytiin aikaisemmin jo Parasitein historia läpi FCL:n puolella. Tunnel Vision 2020. Silloin siidillä 9 lähti liikkeelle ja lopulta sitten puolivälierissä 3-1 lauluun. Pilaa vastaana 21. Kun Benito vilupoika menuu ja se on 2-0. Ja kyllä nyt on sitä ensimmäisenä pelinä Parasitea jälleen näkyvissä. Kyllä nyt tullaan ovista ja ikkunoista ja Benito painaa tämän pelinä jo 2-0. Joo, se on kyllä todella nopea, että Parasite hyökkäys pelaaminen siinä kohtaa, kun se kiekko löytää oikeat kaverit ja on tuommoinen niin oikeanlainen kolo, mitä ne haluaa pelata.
niin kuin veto ja syöttö lähti ja sit tuli taas irtokiekkoa, niin mies oikealla paikalla oikeaan aikaan, niin siinä on todella vaikea Tanel Visani kerätä tuohon mukaan. Laitinen enää kiekossa. Ja nyt Parasite yhtäkkiä 2-0 johtoon. Mitä tekee Wengeri? Wengeri tuo kiekon hyökkäys alueelle, mutta hänellä menee puskemiksi Benito. Nopea avaus, Nicke Dangles, ex-domi, Nicke Dangles vielä maalin eteen. Nyt on Vatulta hyvää pelaamista. Alaspäin nää Vattu, Pikkari. Pari maalia edelliseen peliin, Pikkari laukoo pienestä kulmasta. Sen Finneser onnistuu torjumaan, seuraava kuti lähtee. Tämä kuitenkin pysähtyy blokkiin, Vilu poika ja hyvä katko. Tunnel Visionilta omalla alueellaan avattu. Ja kun nämä jäi kertominen ja kesken, niin 2021 Tunnel Vision siidi ysillä liikkeelle ja lopulta sitten kolmannella kierroksella ulos Kunssia vastaan. Ei ollut siihen mennessä hävinnyt peliäkään, 22. Komeasti aina välieriin asti, mutta Horetsia vastaan tukkaa nämä 3-0 ja pronssiset sitten nämä vielä takkiina 2-1 pilaa vastaan ja 2023 välierissä tappio, vaikka Horetsia kaatui puolivälierissä ja pronssiottelussa sitten nämä lopulta kuitenkin nämä voitto reality checkia vastaan, joten nämä kyllä siellä on nousevaa trendiä tietyllä tavalla ollut myöskin Tunnel Visionin historiassa, mutta niin kun todettua, niin molemmilla joukkueilla on ollut vähän täällä FCL:n puolella se, että herät ei ole oikein mestaruudet saapuneet pöytään, vaan ne ovat kiertäneet. Joo, ja se tietysti kun menestystä on tullut muissa sarjoissa, niin se tietysti voi tuntua siltä, kun tämäkin pelataan tässä nyt kahden kauden välissä, että ei nyt ihan täysillä jaksa painaa koko puolta vuotta tai taitaa olla 8 kuukautta, niin kyllä sekin tietysti semmoinen pieni väsymys ihan ymmärrettävä on. Se on täysin ymmärrettävää. Vattu, ex-domi. Wengeri. Ensimmäinen erä tulee hetken kuluttua päätökseen ja Parasite johtaa ottelua 1-0, johtaa sarjaa 2-1. Tuleeko tässä vielä kavennusmaali? Tombo, Vattu kaventaa keskustaan, Rystyltä ei lähde kuitenkaan laukomaan. Pikkari, Vattu vetää, ei mene perille, Benito katkaisee. Ja näin on ensimmäinen erä pelattu Parasitein ja Tunnel Visionin välillä, ottelua numero 4. Ensimmäinen peli päättyi Parasitein 5-3 voittoon. Toinen ottelu olikin sitten lopulta tuloksellisesti tasaisempi 3-2. Ja edellinen ottelu päättyi Tunnel Visionin ainakin tuloksellisesti murskaavana 5-0 voittoon. Ehkä tuo lukemat ei koko totuutta kerro tuosta pelistä, mutta sanoisin, että tämä 2-0 kertoo kyllä tästä erästä paras, että oli jälleen kerran hyvä. Oli joo, että aika räjähtävän alun sai siihen. Tietysti tarjosivat sitä ylivoimaa Tunnel Visionille siihen erän alkuun, ja sitä kautta olisi voinut niinku olla se Tunnel Visionkin, ketä olisi tässä niinku ollut johtoasemassa ensimmäisen erän jälkeen, mutta ei lopulta saanut maalia, ja sitten siitä niin saatiin kuvassa näkyvä maali aikaiseksi, että karvattiin kiekko Tompolta pois ja siitä vanha-aikainen nätisti sisään, niin aika hyvää tekemistä tällä hetkellä Parasite. Ja tässä sitten nämä vielä torjunta, josta tuli vielä jälkitilanne. Sitä ei tässä hidastuksesta nähdä. 2 erää jäljellä ja nyt mitataan nämä Tunnel Visionia. Mitä sieltä löytyy? Tämä ei ole toivotona paikka vielä. Vilu poika. Laitinen. Vattu. Pikkari. Laitinen. Oho. Benito yrittää siinä tökkäällä kiekkoa eteenpäin. Niin tökkääleikin taaksepäin. Ja ajaa itse onnen ohi. Tombo. Pikkari. Vilu poika. Teemu Y. Kiekon kanssa hyökkäänsä alueelle, Teemu Y hakee vielä siihen enää syöttöä Nicke Dangelsille, mutta ei mene perille. Laitinen, Pikkari, Vattu kaventaa keskustaan, 2 pelaajaa on edessä, Tombo.
Onpa Laitinen Vattu, ja Vattu jälleen kerran asemoituu sinne omalle paikalleen enää, ja sitten on käsi pystyssä, ja se tulee Channelvisionille, se tulee estämisestä hyökkäysalueelta, joten nyt sitten vähän Pikkaraiselle rangaistus, ja se on ottelun kannalta kyllä merkityksellinen, nimittäin Parasite ei nyt näillä ylivoimillaan ole sellaista tulosta saanut aikaiseksi, kun olisi varmasti halunnut, ja nyt olisi sauma painaa tämä peli 3-0. En sano vielä, Iiro, että se on sen jälkeen kiitos ja näkemiin, mutta kyllä siinä aika paljon sellaisia viitteitä sen jälkeen on. On joo, että kyllä sen verran vahva on nyt Parasite ollut tässä matsissa, että on selkeästi niin kuin saanut tuon karvauspelin toimia ja on aika vaarallinen vastahyökkäyksissä ja muutenkin. Tosi niin semmoinen menevä oloinen tällä hetkellä, että ei sitä etumatkaa ihan hirveästi enää voi antaa. Se on totta. Teemu Y. Nikke Dangles. Ja Benu torjuu. Aloitus. Channelvisionin päädystä purkukiekko keskialueen kautta aina toiseen päätyyn asti. Benito, tämäkään ylivoima ei ole nyt tuottamassa tulosta, vai vieläkö tästä iskee? Teemu Y. Paukaus ja Vattu on välissä. Vatuna on purku ensimmäistä pelaajaa päin ja sitten haetaan jopa läpiajoa. Ja nyt on Channelvision täysilukuinen. Ei vieläkään sitä ylivoimaa onnistumista. Ex-Domi vielä hakee rystiltä. Kiekko pomppii maaliviin. Se on maalinen päällä sittenkin. Ei maali viivalla. No, maali viivan päällä, jos ihan tarkkoja olla. Siinä saa tehdä kyllä täydenä päivätönä venua, että tämän saa vielä pidettyä maalin ulkopuolella, mutta ei tule palkintoa. Ei tältäkään ylivoimalta. Ei tule. Ihan hyvä tilanne oli siinä, että meinas pompata sisään, mutta menikin sinne maalin katolle. Eikä itsekään osannut sanoa, että missä kiekko oli, että oliko viivalla vai katolla vai päällä vai alla vai sivussa. Ottelun puolen välinä Crowe, se lähenee. Parasitein johto on 2-0. Benito, Nikke Dangles vasta iskuun. Ex-Domi hyökkäyksenä kärkenä. Ex-Domi yrittää pelata syvänä, nyt lukee Wengerikin hyvin näitä rännityksiä maalina taakse. Tässä on nyt Television on löytänyt oman viisikopuolustuksensa tietynlaisen harmonian, mitä Parasitea vastaan pelaaminen vaatii. Pikkari. Laitinen ja Wengeri. Wengeri kierrättää viivan Tombolle. Tombo vattui tutulla paikalla. Tällä kertaa ei kuitenkaan sitä suoraa syötöstä laukausta viritä, mikä on pari kertaa tässä sarjassa toiminut, ja tämä päättyy paitsio. Nikke Tukiainen näytti heti avausottelussa, että homma toimii, ja toisessa ottelussa myöskin hän on painanut tähän sarjaan jo 4 maalia, mutta nyt ei osu, ja nyt tulee vielä Channelvision eli ylivoimaa, ja rangaistus aitiona tällä kertaa Ex-Domi. Joo, tarjotaan sitä mahdollisuutta, että päästäisiin peliin mukaan, että nyt toivoisin, että saataisiin vähän vetoja aikaiseksi ja vähän happeningia tonne Parasitein maalille, että en mä usko, että homma on vielä tässä, mitä me ollaan nähty. Olen ihan samaa mieltä, kyllä siellä on Channelvision näyttänyt tämän sarjan aikana taistelutahtoa. Pikkari. Wengeri, Tombo, ja nyt Vattu kaventaakin. Keskustaan hankkii toisen rangaistuksen. Nyt kannattaisi luopua kiekosta. Ja näin myöskin Channelvision tekee. Pääsee pelaamaan 5-3. Se oli fiksu ratkaisu. Ja se on oikeastaan Teemu Yltä ainoa, mitä hän voi tuossa tilanteessa tehdä. Siinä nimittäin pelaa Vattu todella fiksusti tuon tilanteen, kun hän lähteekin kaventamaan keskustaan. Ja siinä varmaan ainakin osittain Parasitein nelikko odottaa, että sieltä lähtee pointilta taas kutiin. Joo, nyt on kyllä todella iso hetki tämän ottelusarjan kannalta. Et nyt Channelvisionilla vähän terävyyttä ja kiekko maali. Tombo hakee takatolpille. Laitinen kääntää. Ei onnistu. Nikke Dangles ja Benito. Benito Nikke Dangles. Ja nyt pelaa tietysti Channelvisionin kannalta äärimmäisen ikävää alivoimaa.
Parasite kuluttaa sekuntia, puoli minuuttia on vielä aikaa. Nyt on vielä siihen yhteenään paikkaan mahdollisuus. Paikka rakentaa, hieno blokki. Pikkari poikittain syöttö, ei mene perille. Vilupoika katkaisee ja purkaa kiekon toiseen päätyyn. Ja siinä oli se yksi hyvä one-timer, mutta hyvin sen pystyy Parasite blokkaamaan. Ja vielä on 12 sekuntia aikaa ylivoimalla iskeä. Kutee lähtee X-Dome ja nyt sieltä tullaan myöskin jäähuaitiosta pois. Ja jopa kolmella yhtä vastaan. Vilupoika hakee maalin eteen. Oiria ei onnistu. Yrittää runnoa sinne Tunnelvisionin pelaajien lävitse. 2-0 on edelleen taululla. Tiukka on ottelu. Ja ei pysty Tunnelvisionäkään omaa ylivoimaa käyttämään. Benito yrittää nopeasti käynnistää vastaiskua. Vattu Y pääsee väliin. Pikkari. Vattu Y. Engeri. Tombo. Laitinen. Tombo. Tombo. Laitinen. Laitinen. Tombo. Ja tämä on kissa hiirileikkiä, kun hän siinä yrittää Tunnelvisionää repiä Parasaitinen viisikkoa hajalle, mutta ei se viisikko mihinkään mene. Pysyy tiiviinä yksikkönä. Vilupoika kaventaa keskustaan ja hyvinä puolustaa. Kuitenkin nämä pikkari loppuun asti. Rännikiekko aina sinne Parasaitina päätyyn asti. Otteluna toinen erä on aivan viimeisillä hetkillä. Benito yksi läpi. Benito ei mene. Benu torjuu. Se on game saver, etten sanoisi jopa serie saver tässä vaiheessa. Ja peli lähellä mennä jo 3-0. Ja vielä tulee yksi paikka aivan. Tuossa otteluna on toisen erän loppuhetkillä, mutta ei maistu, niin ei maistu. Ei maistu tällä hetkellä, että se mitä tässä nyt Tunnelvisionilta on nähtävissä, niin mitä nyt tuossa laski, niin kolme viimeistä vetoa, tuo nyt tietysti tuota ihan viimeistä en laskenut, mutta kolme viimeistä vetoa ne meni blokkiin, niin siinä ei oikein laadukkaampikaan maalipaikka auta, jos Parasaitin kaverit pelaa uhrautuvasti ja kiekko edessä. Siinä näkyy laukaukset maalia kohti 9-2, kertoo myöskin siitä, että vaikka siinä tontteja oli, niin ei mene. Ja tässä vielä Laitisen paikka, ja näin lähellä se on. Joo, siinä taisi olla 0,1 sekuntia jäljellä. Et en tiedä, olisiko mahtanut ehtiä ennen summeria, jos olisi mennyt maaliin. Et aika nippanappa. Voi olla, että ei olisi mennyt ja sen jälkeen enää laitetaan vähän rulettia tai tässä tapauksessa video hedelmäpeliä pyörimään. Mutta näin ottelu nää kolmanteen erään. Ja Parasite johtaa ottelua 2-0 ja sarjaa 2-1. Ja niin kuin siinä näkyy, niin nää rekordi Parasitella oli vakuuttava runkosarjassa ja sitä se oli myöskin tähän sarjana tultaessa, mutta pieni kauneusvirhe sinne tulee tämän sarjan osalta, vaikka tästä Parasite finaaleihin menisi, niin ihana puhtaalla pelillä ei mene, mutta toisaalta jos Horetsin aikakautta mietitään, niin se on ihan positiivinen asia, nimittäin jos katsotaan tilastoja ja luetaan niitä kuin näin Piru Raamattua, niin kun Horets paineli puhtaalla pelillä finaaleihin, niin finaaleissa tuli sitten puhtaasti 3-0 takkiin, eli tässä voi olla jopa karmana voittamisesta kysymys. Joo, se on kokemusta, että millä eväillä se mestaruudet sitten voitetaan, että ei puhtaalla pelillä, vaan tarvii vähän hakea sieltä tappiostakin voimaa. Kyllä, ja sellaista kokemusta ei vielä ole nimenomaan FCL:n puolelta. Mutta 21-22 finaaleista on ensinnä Filaa ja sen jälkeen vielä Gunssia vastaan. Ottaa suoraan 3-0 takkiin. Vattu vetää ja Finsere poimii. Kiekona laittaa kiekona nopeasti peliin ja Parasite kääntää nopeasti vasta iskuun. Yllättävänä nopeasti kyllä Tunnelvisionin Poppo pystyy nämä vastaiskut nyt kuromaan umpeen. Ja ottamaan karkulaiset kiinni, eikä uskalla antaa enää painetta, vaan aika nopeasti Parasitin pelaajisto lähtee alaspäin. Vilupoika rännittää kiekkoa painottomalle puolelle. Vattu. Kaksi pelaajaa hänen kimppuunsa. Vilupoika. Pikku nättiä pelataan maalin eteen. Benito lätyttää maalin eteen. Nikke Dangles. Maalin taakse Benito. Hyvin Laitinen katkaisee.
Wengeri, siinä oli pari arvokasta katkoa Tunnelvisionilta, mutta Parasite alkaa saamaan jälleen kerran omasta hyökkäyspelistä kiinni. Benito puskee, menettää kiekonaan, 3-2, toiseen päätyy Laitinen ja kääntää keskustaan, ei saa laukausta aikaiseksi. Yksi veivi oli liikaa, Pikkari, Vattu, Tombo, viimeinen kymppi käynnissä, kolmatta erää, Tunnelvisiona tarvitsee maalina. Vai se tarvitsee ihanaa, jos tarkkoja ollaan kaksi maalia, mutta siitä yhdestä on hyvä lähteä liikkeelle. Sitten on Vilupoika yksi läpi, riittääkö jalka? Ei riitä, Vilupoika hyvin. Pikkari ottaa hänet kiinni, Laitinen. Benito. Teemuy. Benito. Benito punnertaa Teemuun. Nikke Dangel saa 2-1 maalin eteen. Nikke Dangelsin syötä suoraan ensimmäistä pelaajaa päin. Hyvä katko jälleen näitä Tunnelvisionilta, paitsi on tulossa Vilupoika. Ja nyt vähän joutuu Tunnelvision ottamaan näin riskejä, ja se aiheuttaa sen, että Parasite on siellä koko ajan vastaiskuissa. Takapati laukaus, Finserre torjuu ja tämä peli säilyy 2-0. Siinä oli pari läheltä piti tilannetta, missä Parasite tuli jo hyvännäköisesti vastaiskuun jopa puolittaiseen läpiajoon, mutta ihan ei ole jalat riittäneet tässä ottelu kolmannessa erässä. No selkeästi vähän on riskejä enemmän ottaa Tunnelvision, että se avaa tietysti tilanteita Parasaitille. Et nyt on vaan siitä kysymys, että ehtiikö Tunnelvision tekemään maali ennen kuin räpsähtää kolmas omi. Laitinen. Ex-domi. 4 minuuttia otteluna on kolmatta erää jällä. Benito ei lähde laukomaan, mutta ei olisi edes päässyt. Ja siihen näet Tunnelvisionille. Wengerille rangaistus pahaan paikkaan. En vielä sano, että tässä on Tunnelvision arkussa, koska muistetaan, mitä tapahtui ottelussa numero 2. 2 maalin johto, ylivoima. Jokainen muistaa, joka sen ottelun on tapahtui. Tunnelvision tuli vielä maalinää päähän alivoima maalilla, joten kyllä tässä nyt Parasitinkin täytyy olla hereillä oman ylivoimansa kanssa. 2 minuuttia on enää ottelun kolmatta erää, kun tämä ylivoima päättyy. Ja varmasti Parasitekin muistaa, mitä siinä ottelussa numero 2 tapahtui. Se meinasi sulaa, se 2 maalin johto, tai oikeastaan 3 maalin johto meinasi sulaa. Ja nyt tämä lähtee Tunnelvisiona alivoimalla hyökkäämään, Vattuy. Hyvin antaa Teemu Y-paineena ja kovalla riskillä Tunnelvision käynnistelee hyökkäystä. Benito, fantastinen spinorama harhautus. Jatkopeli epäonnistuu. Benu torjuu parinkin kertaana. Benito, enää 4 sekuntia ylivoima-aikaa jäljellä ja Parasitinen ylivoima. Se on tyhjää arpaa tässä sarjassa ollut, mutta se riittää, että he saa kulutettua 2 minuuttia kellosta ja 2 minuuttia aikaa Tunnelvisionilla painaa tämä peli tasoihin ja nyt on kiire. Joo, siinä pelasi huomattavasti fiksummin kyllä Parasite tämän ylivoiman, että ei lähtenyt niinku leikkimään kaverin kanssa. Että nyt selkeästi pelattiin siitä voitosta ja siitä, että se kiekko pysyy omilla ja itsellään, että siinä ei ollut mitään merkitystä, vaikka se kiekko käytiin hakemassa siitä omasta päädystä yhdessä kohtaa, vaan jatkettiin sitten vaan rauhallisesti sitä pelin rakentamista. Ja lopputulos on se, että edelleenkin johdetaan 2 maalilla ja 2 minuuttia peliaikaa. Et Tunnelvisionilla on nyt on kiire ja tarvii keksiä jotain nopeasti. Vaikka Tunnelvision on tässä ottelussa voittanut aivan pystyyn tuona hyökkäysalueen ajan, niin laukauksia ei ollut kuin 4 maalia kohden tässä ottelussa. Ja se on tietysti armottomana vähäinen. Ja nyt on tulossa rangaistus. Vielä ylivoimat Tunnelvisionille, 44,5 sekuntia ottelun ja kolmatta erää jäljellä ja vielä sieltä Ekströmi käy ottamassa ryntäyksestä 2-minuuttisen ja Tunnelvisionille vielä annetaan viimeinen arpa käteen. Joo, ja maali tyhjille. Pieni valo on vielä tunnelin päässä, että katsotaan. Tästä Benulle vielä maali, niin alkaa tärisemään. Benu lähtee haastamaan. Pelaa Pikkari. Pikkari. Laitinen. Benu. Uudestaan Wengerille. Wengeri. Laitinen vetää. Se menee aika raikkaasti ohi. Vattu. Wengeri vetää. Ja nyt on Finnsere tilanteesta pois. Teemu purkaa. Ja purkaa kiekon varmuudella toiseen päätyyn. Ja nyt on kyllä
Aika kuluu vähin. Ei riitä enää Tunnel Visionilla. Vielä tulee paikka Vattulle, joka laukoo pienestä kulmasta, mutta Parasite kestää. Ja näin ollen Horets, entinen sellainen nykyinen Parasite, jatkaa omaa mahtavaa historiaansa 2020. Silloin välierissä tuli tappio, mutta 21 finaaleihin, 22 finaaleihin ja 23. 3-0 puolivälierä-sarjana tappio. Silloin nimenomaan Tunnel Visionia vastaan. Se on nyt kuitattu ja välivuoden jälkeen tämä joukkue palaa FCL:n finaaleihin otteluvoitoina 3-1. Ihan oli semmoinen niinku ensipelien esitys mun mielestä Parasiteilta, että ehkä vähän siinä niinku tuli semmoinen fiilis pojille, että tähän nyt menee tästä helposti, mutta joutuivat vielä pistämään vähän isompaa vaihdetta silmään, ettei Tunnel Vision ihan niin helpolla kuitenkaan sitten kaatunut, kun ajattelivat siinä toisessa pelissä, että kova vastuksen antoi Tunnel Vision ja onnea Parasiteille finaalipaikasta. Tunnel Visionille kolmatta kertaa putkeen pronssipeli. Onko tässä? Vähän voisi sanoa, että tässä on vähän samanlaista tuoksua kuin tuolla SM-liigan puolella, nimenomaan perinteisen jääkiekon puolella, niin vähän jopa ironisesti HIFK:llä, koska tuossa Horets laittoi heidät pronssipeliin, mutta top kolmosessa kuitenkin mahdollista olla. Tunnel Visionissa on aika laiha lohtu, mutta kertoo myöskin jonkinnäköistä jatkuvuudesta. Joo, ja kyllä sitä niin kuin molemmat joukkueet kuitenkin tarvii muistaa, niin on pelannut aika kovalla tasolla. Ja se, että tässä nyt ollaan kuitenkin neljän parhaan joukossa molemmat, niin se ei ole mitenkään niin kuin kehnosuoritus. Että siinä kohtaa niin kuin oman asemansa on sementoinut, on sitten pronssipelissä tai finaalissa. Parasite entinen Horets kolmatta kertaa FCL:n finaaleihin viimeiseen 4 vuoteen. Ja tietysti tuolla vielä ECL:n puolella on mestaruuksia ja hopeakin tullut, niin voidaan todeta, että dynastia se edelleen jatkaa lentoaan, vaikka nimi on vaihtunut. Joo, se on jo mukava nähdä, että kaverit on nimenmuutoksesta huolimatta niin on niin kuin keihään kärkenä ja edustaa kuitenkin Suomea kiekkokartassa. Ja tässä vaiheessa voidaan vielä ottaa braketti esiin, niin muistutetaan vähän, että mitäs täällä on tapahtunut. Eli toisin sanoen Parasite ja Tunnel Vision sarjaan isketään ylempään lohkoon 3 ja alempaan lohkoon 1. Ja sinne ylemmälle rivistölle sinne isketään Parasite ja puolestaan Tunnel Vision tipahtaa sinne pronssisarjaan. Ja Striker saa Polski pois sarja. Best of 5 tuo tarjolla siis huomenna, ja sieltä Parasiteille haetaan nyt vastustajaa, jos tämä menisi ikään kuin CD:n puolesta, niin sitten siellä olisi 1 ja 2, mutta Polski Poissilla on vielä omat sanansa sanottavana tuohon Strikersiakin vastaan, joten äärimmäisenä mielenkiintoinen sarja siellä Strikersin ja Polski Poissin välillä. Joo, se nähdään huomenna, ja nähdään, että mitä eväitä sitten Polski Poissilla on Strikersiin vastaan, että Jyppiin vastaan näytti löytyvän aika hyvinkin eväitä. Ja sitä kautta niin Strikersin haastaminen ei mikään ihan mahdoton tehtävä mun nähdäkseni ole, että kyllä siinä nyt joutuu tietysti töitä tekemään ja jonkunnäköistä yllätystäkin virittämään, jos siitä meinaa finaaliin mennä, mutta on näissä kuitenkin Suomen mestaruuskisoissa niin yllätyksiä silloin tällöin totuttu näkemään, niin miksikäs sekään ei voisi olla mahdollista. Otetaan 2 muistutusta vielä. Tämä on siis viimeinen päivä ilmoittautua ECL kevätkaudelle. Ja toinen muistutus koskee totta kai tuota finaalitapahtumaa, koska nämä hienot pelit ratkaistaan kauppakeskus ainoassa. Eli E-Hockey SM2024 finaali tää sekä 1-1 että 6-6 pelimuodossa pelataan sisään 24. Experience Loungeissa messukeskuksessa. Paikalla nähdään 1-1 semifinaalit ja finaali tää sekä 6-6 pronssi- ja finaalisarja. Ja yleisöpaikkoja on rajoitetusti, joten seuraathan lähipäivänä sitten uutisointua ja ilmoittaudun mukaan.
Ja nuo nyt meni puurot ja vellit sekaisin, niin ne muistutaan sen verran vielä, että tietysti oli vielä nuo 4-4 matsit ja pääsee kokeilemaan NH24 peliä. Ja tämä oli siis ainoassa lauantaina 13.4. joten siinä vielä tärkeä tämä muistutukset, eli ainoana ensi lauantaina katsomaan ja viihtymään ja testaamaan NHL-video pelisarjana versiota NHL24 ja puolestaan finaaleita näistäkin joukkueista. Parasite sekä Talonvisiona molemmat esiintyvät siellä, toinen esiintyy finaalisarjassa, toinen pronssisarjassa. Ja tämä siis messukeskuksessa Experience Loungeissa 20.4. Ja seuratkaa uutisointia. Lähipäivinä tulee tietoa, että mitkä on nämä tarkemmat speksit noiden osalta, niin siinä on nyt NHL-videopelinä tarjontaa seuraaville viikoille, ja muistakaa nyt, että ennen kuin mennään lauantaille, tai puhumattakaan 20.4., niin huomenna on perjantai 12.5. ja silloin nämä Polski pois ja Strikers vastakkain toisessa semifinaalissa. Onko siihen vielä nopeaa ennakkoa, Iro? No, ainahan jotain nopeat löytyy. Taitaa selostamassa olla huomenna Panda. Ja todennäköisesti on itse taas täällä päälle pääsmäröimässä tai ainakin sivulle pääsmäriä. Mä tiedän, mikä termi siihen sopii, mutta ollaan mukana. Ja tiukkaa jännää sarjaa luvassa, että toivottavasti kaikki tulee messiin katselemaan niin kuin tänäänkin. Että hyvää jakkoa luvassa. Se on hyvä muistikuva. 3 tärkeää, tai oikeastaan 4 tärkeää huomiset välierät kello 20, viimeinen päivä osallistua ECL:n kevätkaudelle. Lauantaina Sankoin joukoin ja kauppakeskus ainoaan seuraava 4-4 ja tutustumaan itse NHL-videopelin saloihin ja 24. seuraamaan finaali- ja pronssisarjoja puolestaan messukeskuksen Experience Lounge, joten laittakaa nämä talteen, niin NHL täyttää teidän elämänne ja ennen kaikkea viikonloput. Mutta nyt kiitoksia Iira Kalle jälleen kerran antoisesta parituntisesta, tai mitä tässä nyt vierähtikään, ja ennen kaikkea kiitoksia myöskin näin chatin puolelle. Siellä oltiin taas interaktiivisia, aktiivisia ja ennen kaikkea iloisia tämän kiekkoviihteen parissa. Nyt kiitos ja näkemiin. Kiitos. Kato, tonne no. Pidäs. Onpa vaikee. Suoja tuohon ja... Kiis. Nais oli ihan nättiä niinku oikeesti pelattu. NHL 24 Sports Gamer haastaa sinun joukkueesi taistelemaan kilpaseerassa voitosta. Kasaa joukkueen nippuun ja ilmoittelu ESL 24 kevätkaudelle 11. huhtikuuta mennessä sportsgamer.gg-sivustolla. Tsemit peleihin!